Ilari Suhonen, tervetuloa H-hetkeen. Kiitos. Aika mukava nähdä pitkästä aikaa. Todellakin. Milloin me ollaan viimeksi nähty? Oliko se Kivijalka musavideon kuvauksissa? Joo, varmastikin. 2018 kesällä taidettiin tässä. Joo, näin mä väittäisin, joo. Kyllä. Taas on vettä Vantaajoissa virrannut. No kyllä, joo, varsinkin siinä joissa, kyllä. Joo. Mitäs sä oot puuhannut sen jälkeen? Mitä kaikkea? Ootas nyt, kun mä nopeasti mietin tosta noin 2018 jälkeen. Vähän leffaa ja TV. Mitäs leffaa? No, sykeleffaa. Okei. Okay. Mä olin siinä niinku B-kamerana ja meillä oli erittäin hauska kesä touhuta sitä. Toi oli toi Sulberin Konsta, joka on Kari Sulberin, joka on tällainen todella vanhan koulukunnan suomalainen elokuvaaja, niin poika. Okay. Ja siinä oli vielä vähän sellainen pidempi tarina, että Konsta kysyi mua ensin kuvaamaan B-kameraa Ylen sisäilmaa. Niin sä oot, joo, niin sä oot ollut, se oli muuten helvetin joo, hyvä. Joo, siinä oli hyvä meininki. Joo. Mä siis harmikseni en päässyt, kun tekee ne muutamat ekat jaksot, että mulla alkoi sitten toinen tuotanto, mihin mä olin jo niin kuin aikaisemmin lupautunut. Joo. Mä en voinut sitten ikävä kyllä jäädä siihen ihan vaan ne muutama jakso ajaksi, mutta oli erittäin hauska tuotanto sekin. Ja sitten Konsta kuvasi sitä syke-elokuvaa ja sitten sillä oli vähän sellainen erilainen lähestymistapa. Meillä oli niin kuin A-kamera koko ajan gimbaalilla. Luonnollisesti niin kuin ihan koko leffa ei oikein pysty gimbalilla, tai pystyy tekemään, mutta tietenkin siitä tulee tiedä, niin mä hoidin sitten tavallaan niin kuin toista kameraa, joka oli sitten kaikki muut kuvat, mitkä joo, ei ollut gimbalikuvia. Niin. Nyt sä joudut kertomaan kuuntelijoille ja katselijoille, että mikä on gimbali? Mikä on gimbali? Pitäisikö meidän aloittaa? Mennään vähän taaksepäin, koska tämä on hauskempi tämä tarina tälleen näin. Me kuvattiin silloin Fintelligenssin vaan silloin väliin musavideo. Ja siis mä en muista, kenen idea se oli, mutta siis gimbali on vähän samalla niin kuin steadicamia, eli aina kun sä näet leffoissa niin, että kamera liikkuu vaikka näyttelijän mukana ja juostaa portaita alas ja tiedät sä action-kohtauksissa niin kuin kamera sulavasti leijailee pitkin niin kuin pitkin kohtausta, niin ne on yleensä tehty steadicamilla tai gimbalilla. Just niin, ettei kamerakuvat tärise. Kyllä, juurikin yes, näin. Se niin kuin periaatteessa poistaa, tietenkin myös antaa muitakin mahiksia, mutta joo, lähinnä sen niin kuin tärinän poistaminen, joo. Ehkä se on helpoin selittää tolleen. Ja me tehtiin silloin Fintelligenssin vaan silloin väliin musavideo, ja meillä oli vahva visio siitä, että siihen pitää saada steadicami. Ja oikeasti sun pitäisi käydä jossain tuolla niin kuin ulkomailla sellainen koulutus siihen, niin tietenkin gimbalit voi nykyään, ne hinnat on tippunut alas ja kaikki voi ostaa sellaisen, mutta siihen aikaan se oli sille aika harvinaista tavallaan, että tehdään steadicamia. Joo. Ja mä muistan, että me mentiin tuohon elokuvakonepajalle, mistä vuokrattiin, se oli vielä filmille tehty, että me haettiin kaikki kalusto sieltä. Joo. Ja sitten sanottiin, että hei, että me haluttaisiin toi steadicami kanssa niin kuin tähän, että tehdään sillä. Niin. Oliko se niin, että sitten, joo, anteeksi, mä annan sun kertoa, se nyt alkaa tulla muistoja takaisin. Kyllä. Puhutaan vuodesta 2003, kun mä se luulisin, nyt oli. Mä luulisin, joo. Mutta me oltiin siinä kohtaa keritty jotain touhuta ja niinku yhdessä musavideot touhuta. Tämä oli sitten sellainen, niinku, että me mentiin vähän astetta pidempään. No me ollaan siellä elokuvakonepalvelu ja sitten katsotaan sitä kalustoa kuntoon ja sitten tulee tämä steadicam ja sitten me oltaisiin kanssa steadicam ja sitten vanhat ukot. Siinä oli vielä se elokuvakonepajan se vanhin, se on perheyritys, niin se on niinku vanhin kundi, joka oli, se oli jo silloin varmaan, väitän, että niinku 60 plussa puolella ja me ollaan sellaisia parikymppisiä räkänokkiä. Ne on silleen, että no, että totta kai se onnistuu, että luonnollisesti ukot on varmaan käynyt sen koulutuksen Hollannissa tai missä ikinä. Ja sit, joo, kyllä, nimenomaan siinä hetkessä mä olisin, että ei tässä ei ole mitään muuta vaihtoehtoa, kun sanoin, että totta kai on koulutus, muuten se jää saamatta. Niin sitten, ei varmaan haittaa, jos vähän näytät, että miten operoit sitä steadicamia. Mä voin sanoa ihan reellisesti, että mä en ollut niinku koskaan koskenut siihen kyseiseen vehkeeseen. Mä olin katsonut videoita ja vähän lukenut, niinku, että miten se toimii. Ja sitten mä olin, joo, että ei mitään ongelmaa, että voin mä toki näyttää. Ja sitten ne pukeen, siihen kuuluu niitä liivejä ja kaikki niin kuin jousi käsiin ja siinä on, se on niin kuin hirveän kokoinen rigi ja painaa ihan älyttömästi se filkkakameran kanssa, se oikeasti painaa aika paljon. Joo. Ja se on sellainen exoskeleton, niin kuin aliens-elokuvasta tuttu. Kyllä. Se on just sitä.
Ja ne äijät sitten pukee ne kamat päälle ja nostaa siihen kameran päälle. Ja sillä sekunnilla, kun ne irrottaa siitä kamerasta, niin se oli näin lähellä, että mä en vetänyt aivan hirveitä lippua, kun ei ollut tietysti koskaan tuntenut sitä, paljon se oikeasti painaa. Niin se muuttaa sun painopistettä. Joo, kyllä. Painopistettä. Katso, niin, sulla on niin kuin monta kymmentä kiloa, jotka alkaa yhtäkkiä vetää sua. Mm. Se oli ihan helvetin lähellä, että mä en vetänyt sellaisia tosi rumia niin kuin lippoja. Mutta mä sain nopea korjattua sen tilanteen ja sitten ilmeisesti niin kuin, kyllähän ne nyt ties, mitä siinä tapahtuu. Ihan siis saata varmaan, että ties, että eihän tämä nyt ole mitään kouluita käynyt. Mutta ilmeisesti niin kuin sain kuitenkin sen verran vahvistettua sitä fiilistä, että mä haldaan sen homman. Että okei, että ne varmaan kelas niin, että ei tosta mitään kuvaa synny, mutta ei ne ainakaan niin kuin rikot tota. Ja sitten me saatiin se siihen videoon. Ja sitä oli ihan helvetin hieno tehdä. Meillä oli makeat kuvaukset. Kyllä, kyllä. Silloin, jos muistat, mehän oltiin siellä Hertsikas jossain siinä teidän niin kuin vanhoilla kotikulmilla pyörittiin. Ja kuvattiin silleen, että mä esimerkiksi tuun siitä vanhalta Rainen elintarvikekiskalta ulos ja siihen tuli makea kamera-ajo ja oltiin siinä Karhutiellä ja kaikkea. Sitten se alikulkutunneli sieltä teollisuusalueella. Joo, ja se oli hieno. Ja mulle jäi jotenkin itselle mieleen se, me lopetettiin, yhden päivän kuvaus, lopetettiin silloin siihen johonkin Kaisaniemen huudeille niin, että me oltiin kun se yliopistokatu, mikä tulee sieltä niin kuin Kluuvin suunnalta yli, ja sitten sulla on ne portaat, mitkä tiputtaa tavallaan siihen, niin kuin, onko se Kaisaniemen katu? Joo, just siinä Kaisaniemen metriksen siihen. Ja sitten ohjaaja tilasi kuvan siitä, että Kimmo niin kuin juoksee portaita alas, ja sitten kamera tavallaan menee siinä messissä niitä portaita. Joo. Ja mulle jotenkin jäi niin kuin elävästi mieleen, että sitten kun se oli juossut, se meni hienosti, se oli makea kuva ja kaikkea, mutta se oli mennyt portaat alas, niin kukaan ei huutanut poikki, niin se jatkoi sitä juoksemista silleen, että se juoksi sen niin kuin Kaisaniemen kadun yli, ja sitten mä niin kuin juoksen kameran kanssa perässä sen liikenteen seasta, että se hyppii siitä jonkun tiedätkö, spora-aidan yli, ja sinne niin kuin jossain kohti joku huusi, että katki poikki, sä oot tiedätkö, helvetin kaukaa. Niin kuin. Todella turvallista. Jees, erittäin. Turvallisuus edellä. Liikenteen ohjaus oli ja kaikki. Joo, niin oli, joo, kyllä. Oi vitsi. Eikö me kuvattu tuossa Espalla tämmöinen Dressman henkinen kävely, kyllä, ja missä pyörit siinä ympäri? Joo, ja, kyllä. Joo. Mä muistan, että siinä oli niinku kantava teema oli se, että me mehusteltiin sitä steadicamia niin kyllä nimenomaan ihan hidastettu koko ajan. Kamera ajoo steadicamilla. Kyllä, hirveät pyöritystä koko ajan. Joo. Siitä jäi hyvät muistot vaan, mulla todellakin jotenkin hyvä fiilis siitä. Se oli ihan tosi kiva projekti, kiitos vaan näin kaikkien vuosien kuin jälkeen. Kuin myös. Mikä oli muuten eka? Tehtiinkö me Uniikin yksi kierros? Oliko se tehtiin. Toi? Joo. Mustavalko filkalle, oliko kyllä se niin kuin Jäbäl oli jotain ylijäämää filkkaa jossain siis, jääkaapissa? Siis, ja tämähän vetää ihan niin, kuin niin pitkälle, että siis mulla oli plugi. Yksi frendi, joka oli sellaisen niin kuin vanhan koulukunnan valokuvaajan poika, oli Ylel duunissa. Ja se dyykkasi mulle niin kuin Ylen Short End Day. Ja itse asiassa muitakin. Mun mielestä meillä on joku toinenkin Fintsu-video, mikä on kuvattu niin kuin Ylen ylijäämä filkoilla. Sille. Short Endit, eli mitä niin, filmistä niin kuin, on niin, mitä on jäänyt yli. Tiedät, että ne on kuvannut siellä jonkun ja sitten on loppunut päivä kesken, niin sinne on jäänyt niin kuin skidististä. Niin joku on kiltisti ottanut sen pimeässä pois sieltä ja vetänyt uudelleen se frappeihin. Ja sä voit tavallaan käyttää sen filkan vielä. Niin just. Joo, siis yksi kerros. Siis se on ihan niin kuin arpa peliä, että onko se oikeasti käytettävissä. Niin, kun sä et tiedä. Joo, ja siellä voi olla roskaa tai mitä ikinä. Eihän sitä niin kuin voikaan tiedä, että se on pikkasen silleen, mutta arpa peliä. Mutta filmi oli niin helvetin kallista. Kyllä. Taitaa edelleenkin olla. On, joo, kyllä se on. Niin siinä säästettiin pitkä penniä. Joo, yksi kerros oli mustavalko filkalle. Joo. Kans niitä. 16 millinen kamera mun mielestä. Niin oli, joo. Joo. Ja se oli itse asiassa aina mun vanha kamera, joka on alun perin tehty, siis toisen maailmansodan aikaan, niin kuin sotareporttereiden käyttöön. Se on valurautaa, siis todella, todella ruman näköinen vehje, mutta ihan täysin pommivarmi ja edelleen ihan legitti, niin kuin, siis hyvä kamera, moderni kamera, ihan yhtä moderni kuin niin kuin mikä vaan 16 millinen kamera, mutta niin todella karmivan näköinen ja pitää hirveät meteliä. Mutta valurautainen kamera. Siis valurautaa. Ai, siihen se steadicam olisikin oikein hyvä. Mutta ei ollut kyllä silloin steadicam. Niin. Ei, se oli ihan vaan.
Meidän toimisto oli muuten tuossa, siihen aikaan Rähinän toimisto oli tuossa Rautatien torilla. Niin oli joo. Ja yksi shottihan me kuvattiin sitten siellä, joo, siellä niinku yli ikkunasta astuttiin ulos siihen. Joo. Ja eikä, ei siinä ollut mitään tiedätkö, reunuksia tai kaiteita, vaan siitä on suoraan, niinku, mitähän siinä on, aika monen 10 metrin pudotus suoraan siihen baarien eteen. Jep. No, se olisi losahtanut siihen Ontoroksin poke eteen, jos olisi lipsahtanut kyllä, siihen. Niin. Kyllä, kyllä. Kaikkea sitä ollaan tehty, että ollaan saatu hyvää räppivideoa. Kyllä. Ai vitsi. Ja mä diikkasin, niin se oli erittäin opettavaista aikaa mulle kuvaajana. Niin tavallaan se ajanjakso, että siinä niinku, musta tuntuu, että kohtas tavallaan niinku se tohkeus teidän puolelta järkkää ja tehdä kaikkea. Ja sitten taas niinku mun puolelta se, että pääsee kuvaan ja nimenomaan just tolleen, että se voi olla short endi tai mitä ikinä, mutta kunhan niinku päästään tekemään, niin, just. Niin se oli niinku tärkeintä. Se oli hyvä ajanjakso. Joo. Yksi kierrosvideo, mä muistan siitäkin, että eihän meillä ollut mitään kuvauslupia minnekään. Me vaan mentiin tyyli Stacelle ihmisten sekaan ja kuvattiin. Kyllä, ja, joo. Kyllä. Ei mitään kysytty. Niin. Miten se on tämä sanonta, että parempi tehdä vaan ja pyytää anteeksi jälkikäteen? Anteeksi on aina helpommin kuin luvan. Just näin. Mutta se on tullut monta kertaa muuallakin kyllä vastaan. Kyllä. Oikeasti. Toisinaan niin se on niinku parempi vaan mennä ja tehdä. Niin just. Mikä on semmoinen bad end case, missä sä oot ollut kuvaamassa ja sitten ilman lupia siis kuvaamassa ja sitten on tullut häätö tai lähtö tai joku on tullut kyselemään, niinku, että ketä te ootte ja mitä te teette. Tuleeko mieleen, mikä on niinku bad end case? Tai mikä tämmönen voisi olla sellainen? Vitsi. Nyt täytyy sanoa, että aika silleen legittiä toimintaa on ollut tässä monia vuosia niin, jo. Niin, nykyään niin tietenkin niin. Niin lupien kanssa niin. ei tietenkään saisi niin tehdä, mutta se on tietty. Ehkä, hei, tiedätkö, nyt mulle tulee yksi mieleen. No. Me oltiin pieni huijauksen kanssa silloin Istanbulissa ja me smuglattiin kamera jossain rotsialti, että se johonkin saa sen moskeijaan tai johonkin vastaavaan. Niin ja se oli vähän silleen, niin kuin, että mä kelasin, että tästä oikeasti saattaa käydä jotain hassua. Joo. Ja samalla reissulla me tsiikattiin Google Mapsista kuvauspaikka, mutta sitten kun me päästiin sinne paikalle, niin me ei hiffattu, että siinä on armeija-alue. Niin tiedät, se yhtäkkiä joku äijä alkaa heiluttelemaan niin kuin rynnäkkökivääriä. Siellä niin kuin, se on sellainen iso laakso, niin sieltä laakson toiselta puolelta äijä heiluttaa rynnäkkökivääriä. Ja siis en ymmärtänyt sanakaan, mutta se oli niin kuin selkeä, että nyt ollaan vähän silleen väärässä paikassa. Nyt jääpät vittuun. Joo. Kameran kanssa kyllä, vielä sille. Kyllä. Just, että mitäs vakoja te olette siellä. Joo, se varmaan, en tiedä. Oi vitsi. Se näytti pahalta. Joo. Okei. Okay. Mikäs video? Tämä oli Timpan mikä? Tuleeko mieleen? Paratiisi, okei. Okay. Noin kuulostaa todella paratiisimaiselta matkalta. Ja siis se on itse asiassa, se on siinä videolla, ihan se lokaatio on, että me kerettiin niinku kuvata tavallaan se homma ennen kuin se jäi silleen vähän kesken, mutta saatiin se kuitenkin maaliin ja sama niinku moskeijastakin. Mun mielestä siinä on joku nopea kuva, missä on sellainen hieno niinku katto näkyy, mutta tietysti salaa jostain rotsialta silleen, että nopeasti. Niinku. Niin just. Ehkä enemmän silloin, kun kuvasi vielä niin kuin lumilautailua ja skedeemistä, niin sehän oli niin kuin pelkästään sellaista hommaa, että sä meet ilman lupaa johonkin. Ja ihan siis musta tuntuu, että se oli sellaista kissaa hiirileikkiä niin kuin vartioiden poliisien kanssa niin kuin jatkit. Nyt sä meet tonne noin ja kuvaat 5 minsaa ja sitten tuut seuraavan päivän taas takas sinne, kun niin kuin eilen on joku käskenyt painu helvettiin. Se oli pelkkää niin kuin sitä. Joo. Kuinka yleistä? Oliko se silleen, niin kuin, että poikkeuksetta aina joku tuli häätää sitten veksi? No ei suoranaisesti. Että musta tuntuu, että niin kauan kuin pysyi niin kuin yleisillä alueilla, tiedätkö, että sulla on julkinen puisto tai joku tollainen, niin silloin se meni taas ehkä niin päin, että mutta siis siellähän sä saat kuvaa. Niin, kyllä, niin. Tietysti julkisella saat. Julkisella paikalla saa aina kuvaa, tietenkin ilman mitään lupaa. Siitä jossain määrin voisi olla niin kuin montaa mieltä, että saat sä käyttää vaikka niitä kaiteita tai rakennella jotain hyppyreitä portaisiin, niin. Mutta sekin meni kyllä niin, että poliisit tuli useasti ihan vaan niinku mielenkiinnosta tsiigaa sinne, että mitä te touhuutte, ja niinku oli tosi fiiliksissä. Ja itse asiassa siitä varmaan johtuu myös se, että Suomihan oli yhdessä kohti ihan hirveä hotspotti tolle hommalle, nimenomaan just sen takia, että täällä sai kuvata ja niinku touhuut tosi rauhassa. Että sitten jos sä meet Amerikkaan yrittää tota noin, niin et muuten niin varmaan. Sä oot nopea pudus. Kyllä, joo, siinä käy todella hassusti. Niin. Et meillähän oli niinku pidemmän aikaa niin, että
että et, jengi ihan lensi niin kuin ympäri maailmaa, siis jenkeistä asti. Tänne tuli kaikki niin kuin kovimmat pro-lumilautailijat, tuli kuvaa Suomeen sen takia, että täällä oli hyvät mestat ja sai rauhassa touhuta. Joo. Että niin kuin no problem. Niin, niin moderni kaupunki, missä ei silleen kyllä, lennä putkaan niin iisisti ainakaan. Joo. Ainakaan siis, kuvausvaiheessa sitten yökerhosta joo, mutta... Malmin Joni, joka oli siihen aikaan niin kuin ammattilaskija vielä ja ihan yksi maailman kovimmista siinä hommassa pyörittää makiaa mun mielestä nytten niin kuin päätoimisesti, niin se oli tavallaan sellainen niin kuin pioneeri, että sille se oli aina innostunut niin kuin noista reileistä tollaisista, niin se alkoi sitten tuomaan jossain kohti tänne niin kuin niitä sen tiimikavereita tuolta, ja sitten se alkoi tuomaan kuvausryhmiä, ja itse asiassa jossain määrin niin kuin munkin työura kuvaajana alkoi ehkä siitä, että sitten kun niitä alkoi niitä laskijoita tulee tänne, niin alkoi olla yhtäkkiä, että hei, me tarvitaan joku kuvaa näitä hommia, joku, joka tietää niin kuin lokaali tavallaan, joka tietää, että mistä näitä paikkoja on ja noin poispäin. Sillä oli iso osa niin kuin siinä, että et yhtäkkiä alkoi sitä keikkaa ja sitten mä muutin loppujen lopuksi ihan niin kuin mä olin useamman vuoden Kanadassa ja Jenkeissä niin kuin tekee vaan niitä lumilautaleffoja. No right. Minä vuonna siis sä muutit? Se oli varmaan, tiedätkö, just, olisiko se ollut 2003 jälkeen sitten, koska mulla on vahva tunne, että sen jälkeen kun me oltiin tehty se vaan silloin väliin musavideo, niin sitten mulle tuli aika pitkä breikki, että mä en niinku tehnyt hirveästi mitään ihan vaan sen takia, että mä olin niinku kaikki talvet ympäri maailmaa tuolla noin ja sitten siellä Kanadassa tekee niinku niitä lumilautahommia. No. Ja se oli mulle nastaa, koska mä tykkäsin siihen aikaan, kaikki digivehkeet oli todella roskia ja se oli taas sellaista hommaa, että siinä sai kuvaa kunnon kameralla ja siellä oli hyvät posthouset, missä ne siirrettiin ne materiaalit, niin se oli aika niinku antoisaa silleen, että sait sulle, tiedätkö, nuorelle kundille lähetetään niin kuin hirveä boksi filmiä ja sanotaan, että niin kauan kun saat ne temput nauhalle, niin tee lopuille mitä lystäät. okei. Okay. Sitten tiedätkö, että tuossa on lentolippu, mene Japaniin, että muista kuvaa ne temput ja lopuille voit tehdä, niin sitten tiedätkö, että saat siellä Tokiossa niin kuin hyvän kameran kaa, tsiikaat vaan makeita maisemia, teet timelapsia, että se oli, niin kuin, se oli jotenkin tosi tosi siistiä. No. Niin kuin digasin siitä. Ja siis toki mä oon itsekin lumilautalla, että kyllähän se niin kuin oli rakasta hommaa ja muutenkin. No. Mutta etenkin vielä niin kuin toi edellä, niin se oli hyvä keikka. Ja siellä oli hyvät vehkeet muutenkin siihen hommaan, että mä niin kuin opin tosi paljon tavallaan siitä. Että sitten jossain kohtaa mä totesin, että okei, että nyt mä oon niin kuin nähnyt tavallaan sen, mitä täällä on tarjota. Kuinka monta vuotta sä olit sitten? Mä jotenkin muistan, että mulla meni sellainen niin kuin 3-4 vuotta meni siellä, että sitten kyllähän me niinku, oltiinhan me täällä tietenkin talvisinkin kuvaamassa ja tietenkin kesällä tulin sitten niinku lomailemaan tänne, mutta sitten loppuvuosi meni niinku joko siellä moottorikelkalla vuorille ja siellä niitä töyttää menee ja sitten muissa reissuissa sitten me käytiin just Japaniin ja tollaista läpi aina. No. Noin 3-4 vuotta mä sanoisin. Okei. Okay. Cool. Mikä ajoi sitten tai kutsui sut takaisin? Ikään kuin Suomeen. Amerikan suuri finanssikriisi. Okei. Okay. Olisikohan se ollut 2008. Joo, 2008, niin sitten se alkoi näyttää aika badiltä sillä, että budjetit tippui tosi paljon alas. Ja siinä niinku, mä luulen, että se taisi olla 09, niin sitten mä niinku paketoin sen homman ja totesin, että nyt tämä ei niinku enää palvele sitä. Et mä olin siinä kohtaa jo niinku tavallaan päässyt kuvaajasta kuvaaja-leikkaajaksi ja kuvaaja-leikkaaja-ohjaajaksi. Sitten niinku, sit kun tarjottiin, että okei, että nyt ei ole enää niinku rahaa, että me voidaan hoitaa sut niinku kuvaajaksi johonkin projektiin, niin sitten oli vähän silleen, että nää, että niinku, sen jälkeen, että sä oot saanut tehdä kokonaan oman tekeleen ja niinku oikeasti silleen luoda jotain, niin se kuulosti vaan siltä, että en mä ehkä enää niinku tätä halua duunaa. Niin just. Ja me oli tosi hyvin nivoutunut se meidän jengi kasaan siinä kohtaa siellä, että siinä oli niinku se oli siistiä, koska se oli aika monikansallinen siinä, että siinä oli niin kuin kanadalaisia ja amerikkalaisia ja norjalaisia ja ruotsalaisia ja suomalaisia ja tietysti se on niin tiukka jengi niin kuin niitä laskijoita ja sitä tuotantoporukkaa, niin se ei, niin kuin, se ei voi jotenkin kiehtonut enää siinä kohtaa, kun kysyttiin, että me vaan kuvaa jotain X-projektia. Milloin sä oot sitten viimeksi siis kuvannut jotain lumilautailua? Herregud. Siitä on vuosia. Siitä on. En ole varmaan 16 vuoteen. Okei.
Veikkaisin. Mä tein jonkun ihan nopean piston silleen, että kun siinä oli sitä samaa jengiä ja ne teki jotain niiden projektiin, niiltä puuttu niinku kuvaaja, niin mä tein silleen kausi. Olisiko se ollut 2014, mä tein silleen kausiluontoisesti pari kuukautta niinku sitä. Ja kyllä mä vähän totesin, että tämä ei niinku enää tavallaan tee mulle sitä, mitä sen pitäisi tehdä. Joo. Se on kuitenkin sellaista intohimohommaa ja sun pitää tavallaan niinku aidosti silleen tykätä siitä, että sä oot miinus 20 6 tuntia keskellä yötä asettelet valoja ja tiedät sä nuohot niinku paikkoja läpi, että se vaan jotenkin tuntuu, että se ei enää niinku, ei se oikein, se ei tehnyt sitä. Et tietenkin ne jäbät on tosi rakkaita ja mä oon koittanut niinku pitää yhteyttä parhaani mukaan niin, että pääsee vaihtelemaan kuulumisiin, mutta ei se itse niinku lumilautailu kuvaaminen niin ei kiehdo enää kyllä. No. Mikä kiehtoo? Mikä on sillä, että jos sulla olisi nyt vaikka semmoinen tilaisuus, että sulla on joku, joka maksaa viulut, laitevuokrat, kaikki matskut, ja saat mennä ihan minne vaan maapallolla ja tehdä, kuvata ihan mitä vaan, niin mitä sä niin kaikkein mieluiten kuvaisit? Kyllä mä oon niin löytänyt, mä luulen, että tällä hetkellä niin mua kiehtoo nimenomaan sellaiset mahdollisimman monimutkaiset ja isot tuotannot. Ei niinkään. Mitä sä tarkoitat monimutkaisella isolla? Mä tarkoitan niin tavallaan sitä, että sulla on monta eri osastoa, joiden kanssa sä toimit siinä ja niitä kuvia ei rakenneta sillä perusteella, että sä niinku, että se on sun visio ja sun kädet, vaan niin, että sun pitää kertoa muille ihmisille, mitä sä haluut. Okay. Se on aika niinku antoisaa silleen, ja sit etenkin jos on tiukat aikataulut ja ainahan on. Tässä sun esimerkissä ei olisi, koska sit se ei ehkä enää palvelisi sitä. Mä tykkään siitä, että sä joudut paineen alla tekemään niinku valintoja ja ohjeistaa ihmisiä. Ja sit jos sä saat sen onnistua sen kuvan, niin siitä tulee aika hyvä fiilis. Niin tavallaan se on niinku helppoa, jos sulla on loputon aika. Ja sä voit vaan itse tehdä sitä, että sä voit asetella ja niinku lavastaa ja valaistaa. Eli kyllähän se niinku tarpeeksi kauan kuin nuohot, niin osuuhan se nyt kohdille tietenkin. Niin. Mutta se, että nimenomaan sun pitää tehdä niinku kiireessä valintoja, kommunikoida muiden ihmisten kanssa. Ja samaan aikaan myös niinku jutella ohjaajan kanssa ja koittaa niinku nähdä sitä sen visioon, mitä se kaipaa ja mitä siinä niinku ajetaan takaa. Mä olin aika sellainen niinku tekniikka lähtöinen siihen kuvaamiseen ihan vaan sen takia, että se oli niinku tosi dokumentaarista se niinku skedeemistä, lumilautailua ja motorsporttia. Sitten oikeastaan musavideot oli ensimmäinen ehkä sellainen, missä niinku joutui oikeasti alkaa miettiä myös sitä taidetta siinä. Et toki sulla on lumilautailussa hienot maisemat ja sun pitää miettiä, mistä niitä kannattaa kuvata, mutta puhtaasti niinku lähtee rakentaa kuvaa, niin se tuli ehkä vasta niinku niiden musavideoiden kautta. Et mä olin hyvin sellainen tekninen kuvaaja, että mä niinku tiesin kaiken kameroista ja osasin käyttää niitä ja niinku up to date kaikkeen, mutta se taidepuoli tuli ehkä vähän myöhemmin kuitenkin vasta siihen, niin kuin, vasta siihen. Nyt eteenkin mua kiinnostaa niin kuin nimenomaan se, että sulle lyödään käsikirjoitus ja kuvasuunnitelma käteen ja sit siitä eteenpäin sitten niin kuin hikikarpaloa vähän valuu, kun juttelet ja mietit, että miten tämä saa tapahtua tässä ajassa. Onko sua kiinnostanut sitten, kun sä puhuit tuossa noista lumilautavideoista, että ensin sä olit kuvaaja ja sitten sä olit kuvaaja leikkaaja ja sitten sä olit kuvaaja leikkaaja ohjaajakin, niin ikään kuin että tämä olisi tämmöinen niinku hierarkia, mitä sä kiipeät, niin onko sua koskaan kiinnostellut mitenkään silleen, niinku, että sä haluaisit vaikka ohjaa, että sä itse ohjaa leffan silleen, että sä et kuvaa, sä et leikkaa, vai että sä vaan ohjaat? Onko sua kiinnostanut mikään tämmöinen? Mä oon testannut sellaisia pienempiä projekteja ohjata, mutta kyllä mä oon aika vahva kuvaaja. Siis, ei siinä ole mitään vikaa, mutta mä aidosti tykkään siitä, että mä juttelen toisen ihmisen kanssa ja koitan tavallaan niinku lukea sen päätä ja lukea sitä sen visioon. Milloin se oli? Olisiko se ollut toissa syksynä? Mä tein yhden sellaisen erikoisprojektin yhdelle. Mulla on muutama sellainen yksityisasiakas, jotka on silloin tällä tilaa erilaisia töitä, mitä mä käyn tekemään. Lähinnä niinku sisäiseen käy, ei niitä kukaan koskaan oikein näe, mutta se tilasi vähän sellaisen isomman projektin ja siinä nimenomaan se tippui niin, että siinä ei oikein jäänyt enää tilaa millekään mulle kuin olla ohjaajana siinä. Ja sitten kun sulla on tosi iso työryhmä, niin kyllä mä vähän niin kuin,
mulle tuli vähän sellainen, tiedätkö, sivustakatsoja fiilis, kun sä oot tehnyt ne niinku suunnitelmat ja kaikki, niin ei siinä niinku oikein ollut enää mitään tekemistä. Se niinku, sitten kun kaikki toimii, niin... Haukotko niinku, ohjaajia tyhjän toimittajiksi? En laisinkaan, ennen. Tietenkin siellä on se, niinku, mutta mulle tavallaan, kun mä oon niinku tottunut... mä oon ollut alun perin se videoviikari, joka niinku, tiedätkö, tekee kaiken itse. Niin sitten yhtäkkiä, niinku, kun sä katot vaan niinku, tavallaan sitä taiteellista puolta siinä, niin se oli vähän silleen... Kyllä mä niinku oon kuvaaja enemmän. Joo. Ja musta tuntuu, että siinä, niinku, siinä mä pääsen tavallaan vaikuttaa mahdollisimman paljon siihen, mitä tässä joo. ollaan tekemässä. Niin, että sä pärjäät ohjaajan penkillä leikkaajana. Tiettyyn pisteeseen asti, mutta, niin, kyllä. Niin kuin, sydän joo. haluu sulle sen Steadicam-harniskan päälle. No jossain määrin joo. Niin että sit noit jotain niinku... Reality TV:tä, niin mä oon niinku ohjannut, me tehtiin sitä helvetin hauskaa sellaista burgerishouta ton tota Akseli Herlevin. Niin toi burgerimies. Niin, kyllä. No, ja siis, mä oon sitä muutama jakso ainakin katsonut. Sitä oli niinku todella nasta tehdä, että kyllähän mä niinku nautin siinä, mutta siinäkin oli se, että mulla on, että vaikka mä oon ohjaaja, niin mulla on se kamera tossa koko ajan niinku niin, että niin sä kuitenkin kuvasit. Joo, niin just, kyllä, just joo. näin. Oliko se matsku, mitä sä kuvasit, oliko se enemmän sitä niinku B-rollia vai ihan sitä main matskua? Ihan sitä main matskua, okay. että enemmän se oli niinku tämmöinen ohjaaminen siinä, niin enemmän ehkä sitä, että mietitään kundien kanssa, että mikä on tavallaan se sisältö ennen kuin lähdetään kuvaamaan ja mitkä olisi niinku kivoja juttuja kuulla. Ja sitten sen jälkeen mä tavallaan niinku tiputin sen ohjaajan roolin pois ja siirryin niinku kuvaajaksi ja sitten lähdetään toteuttamaan. Oliko siellä joku toinen kuvaaja tai ääniheppu? Tai... Meillä oli paikkapaikoin siis äänittäjä jo luonnollisesti, mutta siis sehän oli ihan sellaisella niinku luurankoporukalla silleen tehty, että me oltiin Amerikassa ja sitten me käytiin tuolla Euroopassa pyöriin, niin se ei olisi edes toiminut, jos siinä olisi ollut iso työryhmä. Et se on niin sellaista niinku spontaania tekemistä ja et tietenkin niinku siellä oli sovittu juttuja ja on koitettu tehdä suunnitelmia, mutta suurin osa päivistä on sellaisia, että okei, tämä ei toimi, nyt pitää keksiä jotain, me ollaan Lontoossa, tehdään jotain ja sitten niinku lähdetään toteuttamaan, että eihän sellaista voikaan tehdä, jos sulla on niinku iso porukka. Et meillä oli silleen, että me mahutaan koko jengi minibussiin ja sitten vaatii, että se mennään ja tehdään ja kun teillä on hyvä fiilis, niin se homma jotenkin toimii. Et välillä meillä oli jotain studio-osuuksia, niissä meillä oli sitten toinen kuvaaja ja itse asiassa ei, kun nyt mä valehtelen. Kyllähän meidän rakas Tuukka Helminen oli myös kamerassa, mutta se taisi mennä vähän opettelun piikkiin se homma sillä. All right. Mutta kyllä se teki parhaansa, joo. Okei, okay. Cool. Mikä oli siisteintä esimerkiksi tuossa burgerimiehessä? Te kävitte, kuinka monessa eri maasta kävitte? Niin, siis me tehtiin ensin tosissaan, se ensimmäinen kausi oli niinku Amerikkaa. Joo. Ja kyllä mulle niinku, se reissu alkoi sillä, että puoli tuntia, kun me päästiin lentokentältä pois, niin kaikki meidän kalusto pöllittiin autosta. Aloitettiin se reissu sellaisella hyvällä fiiliksellä niin, että ruvettiin miettimään, että mistä me saadaan kamerat, että me päästään tekemään tätä ohjelmaa. Kyllä se oli niinku sellainen aika suuri seikkailu. Toki se Eurooppa-kausikin oli niinku siistiä, mutta kyllä mä taisin sanoa ääneenkin, että kyllä siinä niinku Amerikan meiningissä oli silleen kuitenkin, että kun sulla on iso maa ja siellä kerkee vaihtua tavallaan ne niinku maiset. Kun me oltiin Euroopassa, niin mulle tuli sellainen olo, että me ollaan vähän niinku liian kotona kuitenkin täällä. Että sit kun sut heitetään niinku tarpeeksi syvään päätyyn, niin sit myös sitä sisältöäkin alkaa syntyä vähän eri lailla. Kyllä mulle jäi se Amerikka mieleen. Me oltiin jossain siellä aavikolla sekoilemassa ja sitten päädyttiin sellaiseen niin kuin keskellä aavikkoa sellainen pieni roadhouse. Roadhouse. Kyllä, siis nimenomaan roadhouse. Ja siis se tuntui siltä, että en ole ihan varma, että pääseekö täältä hengissä edes pois. Kiva. Ja sitten me tilattiin ne safkat, ne oli aivan karmivat, siis niin, kuin niin hirveätä ruokaa kuin vaan voi. Siis, mä olin ihan sillä, että mä en suostuisi, niin kuin, mulle ei voisi maksaa tarpeeksi, että mä suostuisin. Ja sitten tietysti Aksu joutuu siitä tietenkin alkaa syömään, niin pohjelma pointti on se, että se maistelee kaikkea. Mikä siinä oli? Niin kuin? Se oli no, silleen, että sä näit sinne keittiöön, että mitä siinä tapahtui, niin se oli aika paha. Näköistä toimintaa. Just. Ja sitten kun se oli se safka valmis, niin siellä alkoi sellaiset kummalliset niin kuin
avaruusbileet siellä aavikon keskellä, missä tiedät, se jengi veti jotain happoa ja niin kuin sekoili siellä. Mä katsoin ihan silleen, että okei, että me ei tulla täältä, niin kuin, että tää loppuu tää elämä tähän reissuun. Oliko siis joku Roswellin lähellä? Ei. Se, no, siis uudessa Meksikossa kyllä, siis? No, joo, siis joo. Vähän niin kuin saman, siis se maasto oli ihan sama henkistä. Mm. Vitsi, kun mä en nyt muista, mikä se aavikon nimi, mutta se on ihan sellainen niin kuin, todella, todella El Classico, niin kuin. Joo. Amerikan aavikko. Mutta se on niinku etelässä, että se ei ole siellä. Etelässä joo, ei ole mitenkään hirveän, siis ei sinne mitään ihan älytöntä matkaa ollut. Mä väittäisin, että se saattaa ehkä jopa olla vielä niinku Pohjois-Kaliforniaa. Aha, okay. Ehkä, vai olisiko se Nevadaa? Nevadas jossain se oli kyllä. Just, okay. Mutta se oli huima. Sitten tiedät, se jengi pukeutuu ja se oli jotain ihan käsittämätöntä. Mä olin ihan silleen, että mihin te olette tuonut mut? Ja siis kyllä mä tykkään seikkailla. Mä oon niin aina lähtenyt siitä, että pitää nähdä ja kokea. Mutta, niin just. Mutta ehkä tällä, kun vähän tullut enemmän ikää, niin sitten alkaa aina kiinnostaa se, että pääseekö täältä vielä kotiinkin. Niin, totta. Totta. No, mutta kuulostahan sika hauskaa. Joo, se oli ainakin jälkikäteen. Sellainen pieni niin kuin lahomökki, missä joku äijä vääntää sellaisessa tosi likaisen näköisessä keittiössä tosi pahan. Siis ne on niin hirveän näköisiä ne ruuat. Ja sitten tiedätkö, yhtäkkiä se on silleen, että sori, että ei, nyt mä en enää kerkeä tarjoilla, että mun pitää lähteä esiintyä. Sitten mä katson sinne takapihalle, niin siellä on sellainen, tiedätkö, romuista kasattu lava, ja jengi tulee sieltä aavikolta jotenkin neonvalojen kanssa. Niin kuin, ihan sellaista. Niin kuin, oh, oliko tämä siinä, saitteko te kuvattua tätä kaikkea menoa? Joo, kyllä se on joku niistä jaksoon. Amerikan jaksoissa. Joo. Ja tietenkin se on varmaan vähän se sliipatumpi versio tuosta. Niin. Okei. Okay. Mutta se oli ihan niin kuin, mä olin ajan, että ei tästä ei hyvä seuraa. Kuulostaa todella. Mutta sillä Akselilla ja Ossilla oli kyllä niin kuin silleen niin hyvä meininki, että ei siinä niin kuin, siinä oli aika vähän tavallaan, se riitti, että pistät kameran päälle ja osoitat niihin, niin ne kyllä piti huolen siitä, että sitä niin kuin sisältöä syntyy. Joo. Syntyy ja eihän tollaista niin kuin. Oliko ne kuinka käsikirjoitettu ne jaksot sitten? Oliko ihan vaan niin kuin pääpiirteistä? Se oli aika niin kuin, joo, siis se oli ehkä enemmän rakennettu tavallaan sen ympärille, että mitkä on sellaisia niin kuin mielenkiintoisia mestoja, missä ne haluaa käydä. Sitten me mietittiin se sisältö tavallaan. Eli hökkeli aavikolla kyllä, niin kyllä. Ja rastirutu, check. Joo, kyllä. Mennään sinne sisään. Sitten ollaan, että okei, no, tämä on tällainen, että mitä tästä saa irti. Mm. Ja kyllä se toimi vain ainoastaan sen takia, että niillä on niin hyvä meininki, että ne oikeasti pystyy niin heittäytymään ja vetämään hatusta juttuja. Okei. Joo, siis mielikuvitukseni rakensi päähän just semmoisen last chance diner. Niin, kyllä. Niin tästä eteenpäin, kyllä. Niin 1000 kilometriä ei ole yhtään bensa-asemaa enää ja semmoinen hyvinkin sarjakuvatyyppinen. Joo. Se on ihan cool. Samanlaisia, itse asiassa tuli mieleen, niin oli silloin joskus käytiin Tšernobylissä kuvaamassa musiikkivideo. Siinä oli myös vähän samaa fiilistä, että mitenhän tässä niinku oikeasti käy. Niin siis sä oot käynyt Tšernobylissä? Joo, kyllä. Okay. Joo. Ja silloin siinä ei ollut sitä uutta hienoa suojakupu päällä. Mä oon venannut aina, että koska se kolmas käsi alkaa kasvaa, tiedät sen niin jostain takaraivasta. Oliko teillä jotkut Geiger-mittarit? Meillä oli, joo, siis siinä oli ihan joku sellainen ydinfyysikko kautta tutkija, ja mä olin niin kuin koko ajan messissä katsoa, ettei pääse hölmöilemään mitään, ja sit sulla on sellaiset niin kuin suojapuvut päällä ilmeisesti sen takia, että jos suhun tarttuu sitten pölyä ja maata, missä on niin kuin säteily, niin ne ei niin kuin jää. Oliko teillä maskit? Mihinkään. Ei, niitä ei kuulemma tarttunut pitää. Et, okay. Et mä jotenkin ymmärsin sen silleen, että se on niinku ihan kohtuu turvallista. Turvallista muuten paitsi, jos suhun tarttuu sitä, niinku, kun siellä on niitä edelleen niitä grafiittisauvoja, jotka sinne silloin joskus 86 on räjähtänyt ympäristä niinku maisemaa, että jos sulla tarttuu joku sellainen hiukkanen johonkin, niin sitten se on niinku vaarallista. Joo. Mutta ei niinku, se säteilytaso muuten oli jo silloin, tämä on varmaan joskus 2000-luvun alkupuolella, niin se oli mun mielestä silloin jo ihan niinku ok. Joo, niin se taitaa just mennä silleen, että ei se, että sä seisot jossain, etkä koske mihinkään, etkä kauheasti mene mihinkään taloihin sisälle tai tälleen hengittelemään, niin ei se taustasäteilyn määrä ei hirveän niinku kohonnut taida ei, olla. Joo, ei se musta se niinku, on just se pöly. Joo. Ja kyllä, tällaiset jutut, että älä juo. Että kun hän niinku pitkäksi ajaksi tartutti, että se mitään, mutta se oli hyvin, hyvin vaikuttava näky. Se oli hyvin, hyvin vaikuttava näky. Mulle niinku, ehkä varmaan
sellainen isoin muisto, mitä mulla on niin kuin kaikista tollaisista seikkailuista jäänyt, niin on kyllä. Ja sitten siellä on sellainen iso kaupunki, mikä on niin kuin ihan päivässä tyhjennetty ja hylätty ja jätetty niin kuin sinne. Niin, kaikki on jätetty sinne. Joo, että siellä pystyy käydä niitä niin kuin rakennuksia. Niin siitä löytyy paljon videoita nykyään. Itse musta tuntuu, että jengi on aika paljon mehustellut sitä mehustelua, mutta se oli niin kuin tosi vaikuttavaa jotenkin nähdä se, että niin kuin kuin hassusti käy sit, kun tolleen käy. YouTubessa on jo tämmöisiä, että jengi harrastaa sellaista, että ne menee kaiken maailman hylättyihin bunkkereihin ja kaupunkeihin. Kyllä. Mä oon itse asiassa nyt tsiikannut niitä, mutta se on silleen harmi, että siihen aikaan niin kuin, ei silloin oikein ollut mitään sellaista tietysti, tallennusvälinettä, että se on ollut easy silleen napsiin niin kuin jotain kuvia talteen tai mitä ikinä. Se ei niin kuin jotenkin edes tullut silloin mieleen, mikä on harmi, koska siitä olisi jäänyt aika hienoa niin kuin muistoi sen videon lisäksi vielä. Nyt ei siis jengi vaan laittaa jonkun GoPron tohon kyllä, noin ja lähtee kyllä, just kiipailemaan. Näin. Mä vein sinne kaita filmikameraan. Cool. Mikä projekti se oli siis? Se oli Beats and Styles. Beats and Styles. Siis mähän silloin, jos muistat, niin Kusti, Mannisen Kusti ja sitten Jaakko, joka nykyään asuu itse asiassa Amerikassa, niin me tavattiin Jaakon kanssa silleen, että me oltiin 18 ja me oltiin armeijassa ja me jouduttiin samaan tupaan sen kanssa niin kuin, tiedätkö, tyyliin punkkakavereiksi. Ja sitten kun siinä on vähän sitä aikaa, niin aina niin kuin jauhettiin, että sitten kun tämä armeija loppui, se selitti, että silloin niin kuin musajuttu just alkamassa. Ja sitten mä olin silloin niin kuin tietenkin todella, todella tohkea kuvaaja. Mm. Että sitten kun päästään täältä pois, niin duunataan niin kuin jotain yhdessä. Joo. Ja itse asiassa niin kuin siitä lähti sellainen lumipallo, mikä sitten tavallaan on niin kuin kestänyt ihan tähän päivään asti. Että et sitten Kusti ja Jaakkohan touhusi tosi paljon musavideoita siinä jossain. Joo, kohdassa. Siis jossain vaiheessa nehän käytännössä siis teki käytännössä kaikki Suomen musavideot. Kyllä, ja siis mä oon ihan sata varma, että jengi inhos niin paljon sen takia. Ja siis kyllä mä niin kuin jotenkin muistelin, että mä olisin vähän kuullut silleen, että sä oot katkeraa puhetta, että kun ne tiedät, että se tyyli aina lowballas budjetin, niin kuin silleen, ne sai kaikki ne ja haali niin kuin oikein haali niitä. Ne teki niitä. Kaiken. Kyllä, kyllä. Ja aika silleen niin kuin pelottomia visionäärejä molemmat. Kyllä, silleen, kyllä. Siellä oli aika mielenkiintoisia ratkaisuja välillä, mutta ihan sairaan makea. Että ne oli oikeasti sellaisia, että ne uskalsi niinku sit taas sieltä niinku luontipuolelta heittäytyy juttuihin, eikä niinku paljon jännittänyt erilaiset haasteet. Kyllä se niinku, mä luulen, että se kaipaski tavallaan se industri siinä kohtaa kaipaskin sitä, koska siis mä pääsin tekemään ihan tyyli yhden tai kaksi sellaista niin kuin vanhan koulukunnan musiikkivideoa, että sulla on iso budjetti ja niin kuin tosi harkittui. Ja sitten se loppui se ihan seinään se meininki. Joo. Ja sitten tavallaan alkoi toi nimenomaan niin kuin nykypäivä musiikkivideoista, missä niin kuin kuka vaan, ketä kynnelle kykenee, niin voi duunaa. Että jos se niin kuin visio kohtaa ja artisti digaa, niin mikä jottei. Niin just. Että noi oli jossain määrin ehkä silleen skidisti pioneereja siinä, että niitä ei niinku kiinnostanut pätkääkään, mitä muut kelaa. Ja ne oli vaan silleen, että hei, tää on meidän style tehdä, että me tehdään tää näin. Niinpä. Joo, siis Mannisten veljesten kanssa on ollut kyllä tosi kiva tehdä kanssa. Joo. Ja mä rupesin just miettimään silleen, että ollaanko me tutustuttu suhun siis Mannisten kautta? Kyllä, ollaan. Joo. Koska siis Kustihan ohjas niitä teidän. Siis sori. Joo. Oliko sori eka? Olitko messissä? Olin, joo. Kyllä mä muistan, joo. Joo, olisiko se ollut, taisi olla eka Fintsu-video, mitä tehtiin just Kusti ja Jaakon kanssa. Kyllä. Sunkaan. Tehtiin siinä konepajastudioilla. Joo. Joo, ne valojutut oli siihen. Joku sellainen backdroppi. Joo, valot oli. Ja sitten kalan silmää niin perkele. Joo. Ja N1in tuulipukua. Kyllä, joo. Se oli makea. Joo, ja sit en vaihtaisi päivääkään vaan silloin väliin. Mun mielestä tosi järkessä. Ja siinä oli hyvä fiilis siinä en vaihtaisi päivääkään videossa myös. Se oli kans kiva. Joo. Ainoa, että se pilasi mun yhden joulun ihan täydellisesti. Siis mä melkein vetäisin ranteet auki. Sä ette sä ole ikinä kuullut, mutta siis mä tehtiin, sekin oli Filkalle tehty. Ja mä muistan, että mä jouduin niinku vääntää Kustinkaan kättä ihan helvetisti, että se suostui niinku siihen, että tehdään filmille se. Että mä niinku sain tavallaan puhutettu, että on hyvä idiste, että siitä tulee makeamman näköinen. Ja siis siihen aikaanhan niinku digivehkeet oli aika silleen roskaa. Oli niin tosi huono. Niin
Että siinä vielä tuli se todella upgrade, kun hyppäsi siihen 16 milliseen, niin se oli niin kuin hienon näköistä. Kyllä. Mä sain sitten puhutettua sen, että tehdään se Filkalle. Ja tehtiin se. Ja se oli just ennen joulua mun mielestä, kun me kuvattiin sitä. Ja oli, koska silloin oli lunta maassa. Siinä oli muutama kohtauskin, missä oli niin kuin ulkokohtaus. Totta, juuri vetää juuri pulkkaa. Joo, kyllä. Ja lunta. Joo, Dansku on siinä. Se oli vähän ennen joulua. Ja sitten just ennen kuin niinku joulupyhät alkaa, niin Kusti soittaa mulle, että joo, että siirrettiin nämä filmit, että sulla jokainen otto on epätarkka, että näitä ei voi mitään käyttää, näitä materiaaleja. Ja mä oon silleen, että ei helvetti, tiedätkö, kun mä olin joutunut oikein kättä vääntään niinku hoitaa silleen, että tehdään filmille, tai siistiä. Ja sitten niinku koko joulupyhät mä oon silleen, että okei, että mä enää ikinä tuu saamaan mitään kuvaa ja duuneen, mistään ikinä koskaan. Ai saatana. Ja sitten koko joulun niin kuin kyyneleet valuu. Ja sitten kun oli joulu mennyt ohi, niin sitten Kussa soittaa, että moi, että soitti sieltä filmit, ne oli unohtanut vaan tarkentaa se filmisiirtokone. Mä olin silleen, että mitä helvettiä, että et voinut sitä aikaisemmin sanoa, tiedätkö. Mä olin jo niin kuin kaikki narut viritetty kattoon ja tiedätkö, niin kuin partaveitset rivistä pöydällä silleen, että tää loppu tähän, tää lysti, niin ne unohti tarkentaa, joo. Kiva. Ja se oli joku huikkis diili, mikä oli hoidettu silleen, että tää sama plugi siellä Ylellä, niin kun mä vein sinne filmisiirtoyksikköön viinipullon, niin ne aina siirsi niitä filkkoja. Joo. Ja sitten se oli tiedätkö, varmaan vähän silleen pyhät tulossa ja joku tollainen viinipullodiili, niin se oli vähän vetänyt vasurilla ja unohtanut tarkentaa sen. Mutta se oli karmiva se tunne, tiedätkö, kun koko ajan mä kärvistelen sen koko joulun silleen, että ei vitsi, että nyt pitää miettiä jotain muuta tekemistä elämässä, että tästä ei tule mitään. Mä yritin muistella tossa. Että onks mä kuullut tässä, mutta musta tuntuu, että mä en ole ikin kuullut tuota storiaa. Mä luulen, että Kustika ei varmaan uskaltanut sanoa teillekään mitään, koska sekin oli varmaan silleen, että mitä vittu me nyt tähän, nyt pitää kuvaa tää koko vittu video uusiksi. Niin kuin, en muista, että siihen olisi liittynyt ainakaan mitään tommosia haasteita. Se oli ihan karmivaa. Ja toinen haastehan oli sitä, en mä tiedä huomasitte sitäkään, mutta siinä oli joku studio-osuus siinä videossa. Me oltiin tuolla Hernesaaressa. Joo, studio. Ja siis eihän meillä ollut niinku suoranaisesti mitään valaisia siihen, vaan silleen, että Kusti ja Jaakko ja minä niinku touhutaan siinä. Niin kukaan meistä ei hiffannut, että kun meillä ei ollut voimavirtaa käytössä, meillä oli aika isot valot kuitenkin. Ja ne tsiikas, että hei, tuossa on niinku sähkökaappi, että tuostahan sanoi, että niin ihan perus suko tollainen niinku töpseli. Ja ei ollut kelannut sitä, että ethän se nyt voi yhdestä töpselistä ottaa kaikkea sähköä. Ja sitten kun siellä on isot sulakkeet, niin jossain kohti mä olin silleen, että tää dunkkaa sellainen niinku muovi jossain. Ja tsiikaa sinne kameran taakse, niin tiedätkö, se valuu se koko, niinku, se sähkökaappi valuu alas sitä seinää. Ne oli tuutannut, tiedätkö, yhdestä töpselistä kaikki sähköt, mitä ei kukaan ollut kelannut siitä. Tiedätkö, ne testaan ihan tulikuumat kaikki johdot. Ja se oli niin iso sulake, että se ei ollut poksahtanut sulake, vaan se alkoi sulaa se koko sähkökaappi, tiedätkö, sinne takaa. Kiva. Mä muistan sen, että meidän piti mennä ulos hetkeksi aikaa, kun siellä oli vähän niin kuin muovihöyryjä. Joo. Ja siis Kusti puhuu aina, että tämä on University of Trial and Error. Tämä oli yksi niistä erroreista. Oi vitsi. Siinä olisi voinut kyllä käydä pahemmin. Niin onneksi olisi, ei käynyt. Niin joo, jos se olisi kunnolla syttynyt, niin siinä ei olisi kyllä sit enää riittänyt ostaa uusi sähkökaappi. Ja siis se oli Kusti muutenkin, kun se on niinku sellainen moniosaaja ja sillä pysyy kaikki handussa. Niin mä muistan monta sellaista tilannetta, että siellä oli kyllä niinku todella villejä ratkaisuja, että jos niinku voimavirta oli jossain väärässä plugissa, niin se vaan otti ne auki ja laittoi, tiedätkö, että väri ja loput maihin, ja sitten varovasti tökkää kiinni, katsoi, että räjähtääks mikään. Oi vitsi. Tämmönen niinku guerrilla sähkömies. Siis, no siis todella, mutta se koko se, mä tykkäsin siitä, koska se koko se mentaliteetti oli tolleen, että ei ole mitään sääntöä, niin että voi duunaa ihan niin kuin itse haluut. Niin. Ja se kovasti vaati mun mielestä tollaista meininkiä siinä kohtaa. Minä myös kovasti arvostan tällaista, että tietysti sähköturvallisuus on hyvä kyllä, ottaa huomioon, kyllä. Ja olisi kiva, ettei kukaan menetä henkeensä taiteen näin takia, mutta joka tapauksessa siis oli niin kuin, se oli aika virkistävää, että ei ole mitään sellaista niin kuin
tiettyä viitekehystä, vaan niin kuin sä voit oikeasti kelaa juttuja ja sitten lähteä toteuttamaan niitä. Ja sitten sulla on vielä ne skillsit ja niin kuin ongelmanratkaisukyky oikeasti viedä ne maaliin. Just näin. Et toki niin kuin lopputuotteesta voi olla aina kaikki eri mieltä ja ei niin kuin mielipiteet on monia, mutta mä jotenkin niin kuin tekijänä tykkään sellaisesta lähestymisestä, että uskalletaan heittäytyä ja uskalletaan ottaa isoja haasteita. Ja sitten vielä semmoinen venyminen tai sietää esimerkiksi tämmöistä yhtä iso hoota, joka sitten kun on nähnyt tämän niin kuin ekan version leikkauksesta, on se, että mulla olisi pari juttua. Ja sitten siis mä oon esimerkiksi jäbän vieressä, mä oon istunut ja ollut silleen, että hei, vaihdetaan tohon vaihdetaan ja toi ja toi vaihdetaan tohon. Ja sitten sama juttu Jaakon, Mannisen Jaakon kanssa on monet yöt istunut sen vieressä, kun se on editoinut. Ollut kova kiire saada jotain videoa just valmiiksi. Ja sitten mä oon ollut siellä, sanonut, hei, toi vielä. Niin, että ne jätkät on niinku jaksanut meikäläistä, niin se on kanssa iso peukku. Joo. Ja siis mä tykkään, mun mielestä toi on nimenomaan just se, mikä niinku mun kirjoissa on ammattilainen, että sä pystyt diilaa kaikkeen noitten niinku, ja sä pystyt tavallaan, noitahan ei tehdä itselle, aika niinku harvoin noit tehdä itselle, aika usein sä teet niitä kuitenkin muita varten, ja loppukädessä teet katsojaa varten niitä, niin totta se, että et sulla on se kyky niinku diilaa noitten kanssa, ja tavallaan niinku saada kaikkien visio siihen messiin, oli se kuin haastavaa vaan ikinä, että tietenkin niinku, joo, vaativia asiakkaita. Joo, siis todella ollaan dikkailtu tehdä teidän kanssa. Siis meillähän kävi silleen, että me oltiin tosi fiiliksissä meidän ekasta musavideosta Voittamattomasta. Onneksi Tommi, minä nimet, on ohjannut paljon juttuja sen jälkeenkin. Mun pitäisi muistaa tää, koska se oli niinku ihan sellainen benchmarkki jossain määrin se video, ja sekin, mäkin digasin siitä ihan sairaasti. Sekin tehtiin todella silleen niinku guerrilla style. Siinä oli joku sellainen, siinä oli koko se, kyllä, nyt mä muistankin tää. Chica, kato se. Katsotaan, jos löytyisikään, olisiko joku esimerkiksi kirjoittanut tuonne YouTubeen sinne ohjaus. Vitsi, kun mä oon niin huono nimissä, että niin pitäisi muistaa, mutta siitä on hetki. Ai, Miikka Lommi, ei Miikka Tommi. Lommi, niin, kyllä. Sukunimi kyllä. Lommi, mutta ajattelin, että se etunimi oli Tommi, mutta ei. Miikka Lommi, sori Miikka, terveisiä. Siitä on hetki aikaa, kuitenkin se on 99 tehty. Niin, kyllä. Niin, se tehtiin todella gangsterityyliin ja esimerkiksi siinä, kun me kävelään sitä, onko se Linnunlaulu niminen kohta, Helsingissä, niin siinä semmoinen Skidia Alamäki, niin kyllä. Siis joku oli haravoinut siitä kaikki lehdet syksyllä, tiedätkö, tosi hienosti, hienoihin pinoihin sinne tien sivustoille, ja sit kuvataan siinä silleen, että kamera on pakettiauton takana ja perässä, ja lössin niin kuin tarkoitus kävellä siitä ja räppäillä menemään samaan aikaan, ja sitten olisiko se ollut just Miikka tai joku sanonut, että hei, toi maa näyttää ihan tyhjältä, potkikaa sinne lehdet siihen. Sitten koko jengi rupeaa potkimaan lehtiä siihen tielle. Ja siis se näyttää niinku visuaalisesti ihan mielettömän siistiä. Just niinku syksyvärit, lehdet siinä maassa. Ja iso lössi kävelee kameraa kohti ja kamera ajaa koko ajan pois. Siis niinku oli ihan mielettömän hauskaa. Ja me sitten ikään kuin totuttiin tämmöiseen, että musavideon tekeminen vitun siisti. Oli helvetin kylmä tietty. Luonnollisesti. Että tällaisen niinku hyvän meininkiin. Ja sitten kun oltiin tekemässä meidän tokaa, musavideo Kellareiden kasvatit, niin sitten saatiin isompi budjetti. Biisit oli tietty menestynyt jo. Kyllä. Sen verran, niin saatiin isompi budjetti siihen, niin ja sitten oli silleen, että kuvataan 2 päivää, ja tässä on tämä käsikirjoitus, ja kyllä. Kellareiden kasvattien käsikirjoitus on silleen, että te heräätte jostain teidän niinku treenikämpältä, ja sitten me, niinku, meillä piti olla semmoinen niinku, joku mountain bike Chuga-sponssi. Joo, hear me out. Siis, aika nopea eskaloitu. Kyllä. Joo, ja sitten joka tapauksessa siis kaikkea oli ja piti olla, ja oli tosi hieno käsikirjoitus tyyli, että me chygäillään jonnekin keikkamestalle ja vedetään keikka, ja sitten taas ja kaikkea tämmöistä niin kuin ihan siis mielettömän siistiä. Ja sitten me oltiin oltu keikalla, varmaan jossain laivalta, jossain ehkä pikkasen krapulassa tultiin sitten, että tonne kaapelitehtaan kellariin oli lavastettu sitten meidän tämmöinen treenikämppä.
Ja tota, sitten me saavutaan sinne paikalle ja siellä on kaikki niinku lavastukset tehty ja jengi paikalla ja ruvetaan maskeeraamaan ja kameraa asetellaan siinä. Ja sitten me ollaan siellä, niin, että mitäs sitten, että mitäs niinku tämän jälkeen? Ei kun tässä kaikki tehdään. Mitä tapahtui sille, että meidän piti kuvata kaksi päivää? Ei kun tehdään kaikki tänään. Eli yhtäkkiä sitten kahden päivän kuvaukset kutistui yhteen päivään. Aivan. Me ei enää ajettu polkupyörillä. Siis tosi moni semmoinen makea juttu, mitä oli käsikirjoituksessa niin. Ja mihin me oltiin sille laitettu meidän kyllä. Stamp of approval. Kyllä. Oltiin hyväksytty, että jes, tällainen video tehdään. Niin sitten yhtäkkiä, kun ollaan siellä kuvaamassa, niin sit ollaan silleen, että no tuossa on toi seinä ja tuohon tulee sitten noi mimmit seikkaa ja kuvataan tässä. Silleen, mitä tapahtuu? Joo. Sitten ne oli vaan silleen, että no heilutelkaa nyt käsiä. Ja siitä heiluteltiin. No, sen mä muistan, sen joo, meni maaliin. Siinä tehtiin todella niin kuin käsiä heiluttanut maailmanennätys. Mutta siis se oli ihan hullu. Ja sitten kun video oli valmis ja sitten alkoi tämmöinen jälkipyykki, että sponsori ei ole yhtään tyytyväinen. Että siellä yhdessä jossain kulmassa on joku yksi tsygä silleen kaatuneena siellä näin. Että kun käsikirjoitus luki, että meidän piti ajaa tsygillä ja tsygiä piti olla siinä enemmän esillä ja kaikkea tällaista näin. Niin tota, jos sponsori ei maksa enää mitään. Kivaa. Siis tiedätkö, että edellinen, se eka video on ollut niinku huikea onnistuminen kyllä, semmoisella kengännauhan budjetilla. Juu. Ollaan saatu helvetin siistin näköistä matskua omasta mielestä. Ja sitten toka on tällainen, tiedätkö, niinku totaalinen letdown. On silleen, että voi vittu. Kuinka paljon niinku noihin, siis mä tiedän tavallaan vaan sen, että miten sä oot ollut messissä niissä videoissa, mitä mä oon ollut tekemässä. Mutta saitteko te olla niinku siinä jälkityövaiheessa kuitenkin messis nois vielä? No näissä ei kauheasti oltu. Niin. Sitten tietysti tästä taas uuteen nousuun sitten tehtiin Stockholm Helsinki, joka oli taas niin kuin meidän mielestä aivan helvetin hyvä ja hyvännäköistä. Ja tosiaan siis tota, meidän mielestä mieletön onnistuminen. Kyllä, ja hyvä konsepti mun mielestä. Se, niin kuin, se ihan täydellinen. Suomen yksi kalleimpia musavideoita siihen mennessä, ymmärtääksemme myös. Siis se jotenkin vaan se kellarit jäi kaivelemaan. Tosiaan siinä niin kuin todella ärsytti se, että siellä on sitten, en tiedä kuka sen päätöksen on tehnyt, mutta ruvennut vähän typistelemään ja säästelemään sitten väärässä kohtaa. Ja sitten tosiaan niin paljon, että sponsori vetäytyi kokonaan ja sitten jäi puuttuu, niin kuin, että siinä ei ole semmoista tarinallisuutta, mikä me nimenomaan haluttiin, semmoinen story siihen, niin sitten se puuttuu sitten kokonaan. Et se on lähinnä vaan sitä niin kuin käsien heiluttelua ja biletystä. Tuleeko sinulla silleen, että nyt aina kun sä näet noin, niin sitten muistat taas, että ei vittaa. No vähän joo. No en mä tietenkään mitään kaunaa kanna kenellekään. No joo, en mä mene, mutta niin kuin, kaiveleekö se edelleen kuitenkin vielä? No ei se kaivele. Lähinnä se, että oppihan sitten, että kenenkaan tekee töitä ja kenenkaan ei. Kyllä. Ja just, että eihän meille silloin tietenkään, mehän kuultiin sitten ikään kuin ihan kautta rantaa ja toista kautta, että pikkulinnut lauloi, että siinä olikin kysymys siitä, että jollain ehkä oli joku sponssidiili jonnekin muualle sitten siinä itse asiassa on, eräs tuote on siinä ja siis kaikkea tämmöistä niin kuin todella, todella hämärää. Ja sitten nämä on kaikki semmoisia huhupuheet, en mä tiedä mikä siinä oikeasti oli. Saattoi olla vaan, että just joku ajatteli vähän säästää väärästä kohtaa. Ja, kyllä. Tai sitten, että rikkinäiset puhelin teistä koskaan tiedä, koska ei ne budjetit oikeasti, vaikka silloin ajateltiin, että jes, nyt on vähän enemmän budjettia, niin ei se silti mikään iso budjetti ole. Niin. Et kaikki on vähän niin kuin harrastanut. Musavideoiden tekeminen oli vähän semmoinen niin kuin harrastus. Joo, kyllä. Niin, ja musta tuntuu, että se on edelleenhän se jossain määrin on. Avasko nyt se ei ole vaan niin kallista, koska kyllä, siis kamat maksaa niin paljon vähemmän kuin ennen. Et ennen sun, jotta sä oikeasti sait yhtään semmoista edes hiukan kansainväliseen matskuun verrattavissa olevaa matskua, niin sun oli pakko vuokraa kamaa. Ja nyt ne kamat alkaa olla sen hintaisia, että jopa harrastelijoilla voi olla varaa niihin, millä sä pystyt tekemään käytännössä yhtä näyttävää, yhtä hyvän näköistä kuvaa kuin kansainväliset kilpailijat. Mä tykkään siitä, että on niinku kaikilla on tai tavallaan niinku sauma lähtee tekemään hyvän näköistä on niinku lähestulkoon kaikilla, jos vaan niinku jos mitenkään pääset mihinkään. Musta tuntuu, että kalusto on niinku nykyään, sä voit ottaa ihan minkä vaan puhelimeen duunaa vaikka sillä, niin jos haluat. Se on mun mielestä helvetin hienoa. Just niin. Että sit on niinku aikaa ja paikkaa
erilaiselle kalustolle aina on tietenkin, mutta musta on nasta, että se niinku kynnys tavallaan lähteä tekemään. Kyllä. On niinku supermatala. Olisikohan iPhone 4 tai iPhone 5, mä en muista missä vaiheessa se tuli, mutta siinä tuli sitten tämmöinen joku appi, joku Filmlooks tai joku tämmöinen näin. Ja me oltiin minä ja vaimo oltiin vaimon siskon miehen mökillä ja mä olin just ostanut varsijousen. Nyt kuulostaa vaaralliselta. Ja itse asiassa tämä on sellainen puoli, mitä mä en ole susta nähnyt. Varsijousen. Joo, semmoinen ihan actual factual, semmoinen tiedätkö, karhun katoase. Kyllä. Suomessa kyllä. Sillä ei saa jostain syystä metsästää, mutta Amerikassa sillä ilmeisesti. Mutta siis saako sulla olla sellainen? Joo, siis ei siihen tarvitse mitään lupia. Onko se niinku sama kuin ritsa? Tavallaan niinku rinnastetaanko se, että sulla olisi niinku ritsa? Ei, vai sitä ei säädellä millään tavalla. Se on niinku jousipyssy. Käytännössä. Herran, paitsi, että jousella saa kyllä metsästä, mutta jalkajousella ei. Siinä on, jostain syystä on kielletty siis se, että jos sulla on siis se jousi, mikä jännitetään, niin sit jos se lukkiutuu, niin sit se lasketaan sellaiseksi. Se on ilmeisesti, en tiedä. Eli se pitää olla niinku vapaasti. Niin, just näin. Että jos sä pidät sitä sun omalla jännityksellä, niin sitten vaikka, mä en tiedä miten Suomessa, mä oon itse asiassa seurannut yhtä tämmöistä YouTube-kanavaa, joka on niin saksalainen dude, niin se selittää, että ainakin Saksassa on silleen, että sillä, periaatteessa sillä jousen muodolla ei ole mitään väliä. Että kunhan se ei lukitu, kyllä, niin sitten se ei kyllä, ole varsijousi. Tai jotenkin näin. En tiedä, onko kukaan Suomessa tällaista edes niin testannut tai kun se on vähän epäselvä. Mä yritin itse asiassa selvittää, että millä perusteella se metsästäminen varsijousella on kielletty, niin ei ole mitään perustetta. Se on vaan kielletty. Ei löytynyt mitään perustetta. Et joku sanoi mulle, että olisi joku tämmöinen Lex Muranen tai joku tämmöinen, että joku ilmeisesti sitten joku tämmöinen rikollistyyppinen dude oli pätkinyt jotain, en ihan tarkkaan muista, mutta riehunut varsijousella ja sitten sen jälkeen se kiellettiin. Eihän se mitään metsästänyt. Niin ei, ei todellakaan. Et millä perusteella, että jos joku ihminen vaikka tappaa toisen ihmisen saksilla, niin tarkoittaako se sitä, että esikoulussa ei saa enää askarrella? Joo, samaa mieltä, ja tuo on vähän kummallista. Niin, ja jostain syystä siis esimerkiksi taas Baltiassa sä saat metsästää varsijousella. Mm. Että se on joku, todennäköisesti jotkut virkamiehet Suomessa on vaan tulkinut jotain EU-pykälää liian. Kyllä. Tai että ei ole ollut tarpeeksi varsijousi metsästäjiä Suomessa, jotka olisi voinut pistää hanttiin sille laille just tai näin. Asetukselle ja näin. Mutta joka tapauksessa, oltiin siellä mökillä, oli iPhone 4 tai iPhone 5, mä enää muista, mutta tosiaan siis mä olin testannut kuvata sillä ja sitten laittaa sen appin kautta siihen niin kuin iPhonein videokuvaan just joku tämmöinen niin kuin filmluukki. Kyllä. Ja sitten ammuskeltiin siellä mun varsijousella ja sitten kuvattiin sitä ja sitten mä laitoin niitä filtreitä siihen päälle. Mä oon silleen, että jumalauta, tää niinku iPhonein kuva näyttää tietyissä olosuhteissa, oli lunta ja tälleen, niin tietyissä olosuhteissa tietyllä filtteriltä iPhonein kuva näyttää yhtä hyvältä kuin just meidän vaan silloin väliä. Kyllä. Tiedätkö sä, 16-milliselle filmille kuvattu matsku. Ja mä olin aivan niin kuin mind blown. Kyllä. Ja siitä lähtien mä mietin sitä, että vitsi, että olisi muuten siistiä, että vois kokeilla täällä, mitä täällä iPhonella pystyy saamaan aikaiseksi. Mä jossain vaiheessa tilasin iPhoneen tällaisen erillisen linssin. Kyllä, niin, että sä voit vaihtaa niitä. Semmoinen systeemi, siis anamorfinen linssi. Olen testannut sitä, ja siis aika tosi hyvän näköistä kuvaa sillä saa aikaiseksi. Nice. Joo, ja siitä itse asiassa päädyin siihen, että tätäkin kuvataan siis kolmella iPhonella. Mulla on iPhone 8 Plus tuossa laulaa ja kuvaa tämän kuvan tässä näin. Niin se on niin kuin mieletön kokemus sille, että yhtäkkiä tietysti on sille, että hetkinen, että tällaisella niin kuin todella jokaiselle saatavilla jutulla. Just näin. Niin että joka ikiselle periaatteessa on saataviltaan juttu ja niitä on mahdollista hommaa tämä, niin ne pystyis tekemään täällä jotain siistiä. Kyllä. Se, mitä sä just tuossa puhuit, että se on se, on sanonta siis tämä equality of outcome. Kyllä.
Ei, anteeksi, nyt sanon väärin. Eli equality of opportunity. Mikä se on suomeksi? Siis tämä niin kuin mahdollisuuksien kyllä, tasa-arvo. Kaikilla on samat just mahdollisuudet. Näin. Ja sitten se jää enää vaan kiinni siitä, että mikä se on se sisältö. Mitäs duunaat? Ja just ton takia mä oon samaa mieltä, että musta niin kuin, se on hienoa, että kaikilla on mahis päästä kiinni siihen. Just näin. Että se ei niin kuin vaan mene silleen, että jos sulla on saumaa tai lompakkoa ostaa joku hieno kamera, niin se tekee susta kingin. Ei. Vaan se, että niinku, sulla on visio ja sulla on joku niinku kela siitä, mitä sä haluat tehdä. Just se näin. On se juttu. Musta kaikille, siis mun puolesta niitä voisi jakaa kameroita ja kaikille. Kyllä. Niin se niinku tavallaan, ja sitten samaan aikaan sit sieltä alkaa nousee myös, niinku, että ketkä oikeasti, kello on se visio, kello on jotain annettavaa tai sisältöä, tai oikeasti, niinku, että et se ei ole siitä kiinni, että että sä pääsisit käsiksi niihin vehkeisiin. Tietty, sitten kun mennään tietyille budjeteille, niin sitten, jotta se semmoisen ihan hyvännäköisen, se on helppo saavuttaa. Kyllä. Mutta sitten, jos lähdetään oikeasti miettimään, että ne vikat 10%, niin ne prosentit on se, mikä sitten vaatii sen tuhansien eurojen, kyllä, vaikka päivävuokran niihin. Kyllä. Paitsi, että eikö jäbälki ole nykyään joku ready-kamera? On, ja, joo, on. Niin. On. Mutta ei siinäkään niinku, tavallaan, ei se kamera tee yhtään mitään. Ja itse asiassa, kun niinku, monet aine, multa on usein kysytty. Mutta se mahdollistaa sen sun vision. Kyllä, just näin. Mutta se tavallaan, sehän vaatii niinku, isomman koneiston myös siihen, että siinähän ei ole mitään make awesome-nappia suoranaisesti niin, per se. Että tietenkin se vaatii niinku, valot ja vähän jotain settisuunnittelua ja niinku, jälkityöt, että se alkaa loistaa. Että tavallaan niinku, se pelkkä kamera ei tavallaan, itse asiassa mä useasti sanonut jengille, että jos ei sulla ole niin kuin budjettia tavallaan fasilitoida niitä muita juttuja siihen ympärille, niin ei siinä ole hirveästi järkeä edes ottaa mitään hienoa kameraa. Niinpä. Että luultavimmin sä pääset, niin kuin, pääset parempaan lopputulokseen, että saatat jotain, mikä on niin kuin easy handlata ja sen kanssa niin kuin helpompi pärjätä, että sitten jos sulla on sellainen niin kuin 30-40 kiloinen kamerarigi ja sä oot yksin sen kanssa, niin et sä saa sille mitään tehtyä. Niin just. Sehän niin kuin, että olettaa niin, että sä saat jotain kuvaa sinne, niin ei se, niinku, ei se tuo tavallaan mitään pöytää. Kyllä siinä pitää olla, niinku, koko se paketti pitää olla kunnossa. Niin, ja YouTubesta löytyy videoita silleen, että siinä on vieren kuvattu just jollain, mikä se oli tämä parhaimpi Android-puhelimi ainakin jossain joo. vaiheessa oli silleen joku LG tai jonkun kameran, tai siis jonkun puhelimen optiikka oli niin kuin sairaan hyvä hintaan verrattuna, yli paljon halvempi kuin iPhone. Just näin. Ja sitten sitä oli kuvattu silleen, että Redillä on kuvattu tämä ja sillä kännykällä on kuvattu tämä. Ja siis ne on käytännössä ihan samannäköiset, sit kun sä oot tehnyt niihin samankaltaiset säädöt. Silloin kun olosuhteet on suotuisat, niin mulla on sellainen vahva tunne, että lähestulkoon kaikki kamerat pystyy ihan samaan, että enemmän ne alkaa loistaa. Ne kalliit kamerat, se on just se, sä puhuit siitä 10%. Joo, se 10%. Niin, kyllä, että sitten kun tulee niitä erikoistilanteita tai rajuja kontrasteja tai muuta, niin sit sä alat huomaa tavallaan sen että kyllä niin kuin, jos jälkityö on kunnossa, niin pystyy huijaa aika montaa ihmistä pystyy huijaamaan niin, että sulla on joku todella edullinen kamera, mistä on vaan niin kuin puristettu irti paljon hyvää. Joo, se on kyllä silleen, miten tapahtui musakamoille kanssa, että aikaisemmin ensimmäisiä samplereita ja tällaisia on tyyliin maksanut saman verran kuin omakotitalo. Joo. Ja sit, nyt kun sä mietit, että siis eihän siinä ole mitään järkeä. Niin. Mutta silloin sitten, olikohan se nyt joku Fairlight tai joku tämmöinen näin, joku sämpläävä työasema. Joo. Niin tyyliin just joku omakotitalo maksoi saman verran joskus 80-luvun lopulla tai jotain tällaista. Joo, näin. Se on hurjaa. Ja sit, siitä ei kuitenkaan ole sit niin kauhean monta vuotta. Niin. Siis silleen, että se on ihan hullu, että nyt periaatteessa kokonaisen levytyksen tekemiseen, mitä sä tarvit enää muuta kuin sun puhelimen. Oikeasti. Niin kuin ihan oikeasti. Että siis, jos sä oot tarpeeksi hyvä ja sun biisit on tarpeeksi hyviä, niin periaatteessa voisi olla teoriassa ainakin mahdollista tehdä se kaikki sun puhelimeen. Aika raju. Siis, että okei, puhelimen mikrofoni ei ole mikään maailman paras. Että totta kai
heti kun sä laitat vaikka edes 50 tai 100 sen niin mikrofoniin, sit sä pääset jo tosi paljon pidemmälle, mutta sitten siinäkin vaiheessa osta sellainen mikki, mikä menee sun puhelimeen kiinni, niin tiedätkö, kun puhelimet on tietokoneita, niin on se mahdollista räpeltää. Siis kunhan ne sun biisit on vaan tarpeeksi hyviä. Niin, eikö toskin ole se, että jos se lopputulos on sellainen, että se uppoo, niin eikä sillä ole väliä, miten sinne on päästy. Just näin, just näin. Että siis sehän on ollut jo mahdollista, että periaatteessa levyn tekemiseen sä et tarvii mitään kuin läppärin. Kyllä. Mutta oikeasti kun se alkaa mennä siihen, että iPad tai tabletti tai puhelin vaan riittäisi oikeasti siihen. Niin aika siisti. Miten toi niinku musameeningissä, mä en edes tiedä, onko sulla niinku, tiedätkö jotain sellaisia tapauksia, missä on niinku todella todella kevyellä tai jollain niinku erikoismeeningillä on päästy silleen niinku isoihin hittibiiseihin biiseihin kiinni? Mä joskus lueskelin tuosta Billie Eilishista, että jotain sen, mä en ole niin paljon tutustunut siihen musaan, mutta jonkun artikkelin luin, missä ainakin sivuttiin tämmöistä väitettä, että jotkut sen biisit olisi tyyliin ihan tehty jossain siis himastudiossa, jossain tämmöisessä. Mä en muista, oliko se jotenkin niin, että se joku broidi on tämmöinen audiodude, tai en mä enää tarkkaan muista, mutta et ainakin jotkut biisit väitetysti olisi tyyli ihan himaproduktioit vaan. Ja sitten ehkä miksattu jossain isommassa fasiliteetissa, tai ehkä jopa ei. Se niinku matsku, mitä sä pystyt oikeasti himassa tekemään, on jo nytte, on jo vuosia ollut siis melkein täysin vertailukelpoista niin kuin studio-olosuhteita. Siis periaatteessa samat tietokoneet, samat softat, sä saat siihen sun läppäriin kuin mitä jengi käyttää sitten studioissa. Ja studios eroaa vaan se, että sulla on huone, mikä on piirretty, suunniteltu sitä äänen tekemistä ja tarkkailua varten. Että se akustiikka on vaan parempi. Ja siis sellaistakin sä pystyt himassa silleen laittaa vähän niin kuin sinne päin. Kyllä. Ja siinäkin sitten taas päästään siihen viimeiseen 10%. Että kyllä. Ne viimeiset 10 tai 20% ne niin kuin maksaa kaikkein eniten. Että sitten kun sä pääset siihen 80-90%, niin ketä enää kiinnostaa se viimeiset 10%. Kyllä. Ei sitä loppukuuntelija ainakaan, kun se kuuntelee, niin. Se kuuntelee ne biisit sen kännykästä. Totta. Mutta toi on jännä, toi on kyllä skidisti. Siinä on niinku kuvan puolesta, jos mietitään sillä niinku elokuvan tekemistä, niin tavallaan niinku te ääni-ihmiset pääsette vähän helpommalla, koska meillä se, niinku, se kamera on vasta niinku startti sille, että jos sä haluttiin, että sä rakentaa jotain, niin sähän niinku ikävä kyllä tarvit siihen käsiin ja sä tarvit siihen ihmisiin. Kyllä, ja fyysisiä juttuja, niin, ellei koko homma CGI-tä. Ainahan sä voit miettiä tavallaan niinku konsepteja, jotka tukee sitä, että sä oot yksin touhumassa vaan sen kameran kanssa, mutta jos silleen yleisesti mietitään, niin aika hankala olisi niinku tehdä pelkän kamera, se ei ole vaan kamera ja yksi ihminen, kun sä tarvit niin paljon muitakin siihen niin kuin tekemään. Et jossain määrin niin kuin, musta tuntuu, että ääni-ihmiset on hyötynyt teknologian kehityksestä enemmän kuin kuvantekijät. Ainakin se on nopeammin tullut. Siis tämä tämmöinen digitaalinen vallankumous, se on silleen, että ensin niin kuin kirjat meni nettiin. Koska teksti vie niin paljon vähemmän tilaa ja kaistaa. Kyllä. Niin sitten, että jo joskus tuossa 80-luvun lopussa, 90-luvun alussa periaatteessa kaikki mahdolliset kirjat, mitä ikinä on väännetty digitaaliseen muotoon, niin oli saatavilla netistä. Enemmän tai vähemmän laittomasti siihen aikaan, mutta joka tapauksessa oli saatavilla. Niin sitten siinä meni hetken aikaa, että sitten ne ekat musajutut, ne oli aika huonoa bitreittiä ja aika kuran kuulosta. Mutta pikkuhiljaa, sitten se musa meni nettiin. Sitten ei tarvi ostaa enää CD-tä. Tuli Spotify, sun muut Apple-musiikit tai siis iTunes ja tällaiset näin. Ja sit vasta niinku leffat, koska ne leffat vaatii niin paljon enemmän sitä kaistaa. Kyllä. Niin se on sen mukaan. Mutta tuosta mitä sä sanoit, kun periaatteessa voi sanoa näin, että puolet video on ääntä. Kyllä. Et sille, et vaikka se on enemmän, niin, se on enemmänkin vielä. Niin. Jos ihan niin kuin fiktiosta elokuvista puhutaan, niin se on enemmän kuin puolet on se äänimaailma siihen. Et vaikka kuvan laatu ei olisi ihan kaikkea sitä,
niin sit silti, jos siinä on ääniraita ihan all right, niin jengi jaksaa katsoa sen. Mutta jos ääni on ihan paskaa ja kuva on vimosen päällä hierottu, niin ei jengi jaksa katsoa sitä pidemmän aikaa. Ääni on todella, todella suuri merkitys. On niin kuin, se ei toimi ilman sitä. Joo, ehdottu ihan täysin samaa mieltä. Kyllä. Se on suomalaisissa produktioissa, nyt mä joudun vähän sanoa näin, mutta tosi usein, kun katsoo suomalaista elokuvaa tai TV-sarjaa, mä en tiedä, mikä siinä on, tai siis mulla on pieni aavistus siitä, mikä se on, tai mistä johtuu, mutta siis tosi usein silleen, että sä joudut koko ajan pelaamaan sen kaukosäätimen kanssa. Just. Ja mä en, niin siis se, vaikka sä katsoisit jotain suomeksi dubattua animaatioa, joo, ihan vaikka jostain Netflixistä tai jostain, silleen, että kun sä laitat sen englanninkielisen version, niin sä säädät volan kerran, ja se on sopiva. Mutta sitten kun sä laitat sen suomi-version, sille tulee suomeksi dubattu versio, niin sitten sä joudut koko ajan pelaa sen kaukosäätimen kanssa silleen, että vitsi, kun mä en ihan saanut selvää tuosta, niin laitetaan se vähän kovemmalle, että saa selvää kunnolla, ja sitten ne musat on silleen, no aivan sairaan kovaa. Silleen, että näin. Ja ymmärtääkseni suuri osa suomalaisista Suomessa suomeksi dubatuista animaatioistakin, siis ne miksataan tyyli jossain Tanskassa. Ja mä en tiedä, onko se edes niinku suomen kielen taitoinen tyyppi, joka niitä miksailee. Siis nämä mä oon kuullut, kun mä oon itse ollut dubbaamassa muutamia leffoja. Niin... Ai sä oot duunannut niitä? Joo, siis siisti. Se on ihan sairaan hauskaa. Minkälainen game se on? Ja siis, vai haluatko mennä vasta kohti? Mua oikeasti aidosti kiinnostaa kuulla, että minkälaista se on. Se on, no mä en siinä mikään niinku super pro oo, mutta mä oon päässyt tekemään, hetkinen, onko mä ollut 4-5 tekemässä? No, niin, se jo niinku... Se on ihan, joo, se on ihan sika hauskaa. Tosi, tosi hauskaa. Mutta siinä on omia kommervenkkejä silleen, että kun sä luet sitä tekstiä, tai siis harvemmin sä saat etukäteen edes sitä tekstiä, kun ne on, voi olla silleen, että sä dubbaat niitä semmoisia kohtauksia, mitkä ei olisi renderöity vielä loppuun. Ne on semmoisia niinku tietokone... tikkuukkoja, jotka ei pakosti edes liiku, vaan ne on semmoisia autodrafteja. Kyllä. Usein on kyllä ihan niin kuin loppuun asti tehty, mutta joskus on sellaisia kohtauksia, mitä ei ole renderöity vielä tyyli edes loppuun asti. Joo. Niin sit se eläytyminen on aika haasteellista. Niin, ja tämä itse asiassa kiinnostaa, että onko teillä joku ohjaaja siellä vai niin, että sä juttelet siitä niin kuin kohtauksesta ja sitten sen jälkeen lähdet tekemään sitä. Yleensä niin kuin... on äänittäjä ja sitten on ohjaaja. Joo. Ja sitten sä oot siellä kopissa. Ja siis luonnollisesti mä kelasin, että siis pitäähän siellä olla ohjaaja, mutta kun ei ihan tiedä, että miten niin kuin aina nuo budjetit kohtaa, että onko se niin kuin, onko sut vaan heitetty susille sinne niin vai päästä oikeasti niin kuin miettimään vähän sitä, että... No. Yhdessä projektissa esimerkiksi, eikö hetkinen, muutamissakin projektissa on ollut silleen niin kuin biisei, mutta varsinkin yhdessä oli sellainen, piti niin kuin räppää ja se teksti oli käännetty, mutta sitten se, että jos on joku ammattikääntäjä, joka ei ole ammattiräppäri, niin kääntää niin sen, niin sitten siinä joutuu aika paljon soveltaa sitä. No aivan varmasti. Eikä siitä mitään sovituspinnoista. Näin, mutta anyway. Eikä varmaan aikaakaan ole ihan liikaa duunaa. Ei kauheasti. Että aika lennosta joutuu sitten tekemään. Ja esimerkiksi kun tehtiin tätä, mikä sitä on, tämä iso jalka. Oli tämmöinen jeti-tyyppinen, missä mä olin kivenhaltija. Just. Siis Common teki sen jenkki rooli. Aika isoihin kenkyyn lenti suoraan. Mielestäni meni aika hyvin se. On kiva leffa, suosittelen kaikille, käykää tsiigaamassa. Siinä joutuu sitten vähän, vaikka se teksti on niinku käännetty, niin sitten se joutuu kääntämään vielä silleen, tai siis sovittaa omaa suuhun. Ja sitten myös siinä täytyy ottaa huomioon sen hahmon suun liikkeet. Että se ei ole täysin silleen, että sä voit vaan ottaa sen käännetyn tekstin ja soveltaa sen täysin silleen, että sä itse pystyisit parhaiten sen räppäämään. Ja. Vaan, että sun täytyy ottaa vielä huomioon se, että miten sen hahmon suu liikkuu. Ja sen suuliike niin on totta, tehty sen jenkkiversion mukaisesti. Ei kaikki sanat niinku, ei välttämättä niinku istu tavallaan. Just näin. Että niin. Sit sä joudut silleen, että sulla on ikään kuin se sisältö on oikein, se rytmi on oikein, se mahtuisi siihen tahtiin, mihin sen kuuluu, mahtuu, mutta sulla on siinä vaikka 3 tavua tai 1 tavu liikaa.
Niin sit, koska on siis tavu on silleen, että se on yksi suun liike. Kyllä, siinä, kyllä, siinä. Kyllä. Ja sitten sun täytyy miettiä, että sä et voi käyttää tota sanaa. Sun on pakko keksiä tolle sanalle joku toinen. Jos tossa sanassa on vaikka kolme tavua, niin sun on pakko kyllä. keksiä siihen joku kaksitavuinen. Tai se voi olla, että siinä on neljä tavua, ja sun on pakko keksiä sen kolme tavuinen synonyymi. Herranjumala. Ja ihan vaan sen takia, että se suun liike siinä ruudulla natsaa. Niin, oi, ja sitten siihen vaikuttaa vielä se, että mikä äänne se on, koska tietyt äänteet ei vaadi sitä, että suu liikkuu tietyllä tavalla. Ja kaikkea tällaista näin. Vitsi, mikä sua. Se, joo, mutta se on ihan sikahauskaa. Ei. Ja teet sä sitä niin, että onko sulla, no tietenkin jos se siinä on, mutta onko sulla niinku tavallaan vastanäyttelijä se, kuka tekee sitä? Ei. Ei ole messissä. Sä oot aina niin, yksin kopissa. Sä oot vaan yksin. Joo. Se on aika vaikeeta. Sä et edes pakosti tiedä, ketä kaikki muita siinä on missäkin roolissa. Sehän ja niitä ei pakosti ole. Ja se riippuu siitä, että onko ne suomenkieliset jutut niillä toisilta hahmoilta jo keretty äänittää. Se just. Riippuu siitä, että missä vaiheessa missä aikaslotissa sä oot siellä. Jos sä oot ekana, niin ketään ei ole äänitetty. Jos sä oot vikana, niin sitten todennäköisesti niin. suurin osa on äänitetty. Mutta sitten ne ei ole pakosti siellä oikealla paikoillaan tai miksattu. Että sit voi olla silleen, että se ääniraita, mitä sä kuulet niistä muista hahmoista, niin se on englanniksi, mutta sitten sä puhut kyllä. niille suomeksi. Kaikkea tällaista. Aika vaikea, koska kyllä sen verran mä tiedän, että ne kuitenkin niinku, niitä alkuperäisääniä niin useimmiten ainakin tekee niin, että sulla on niinku näyttelijät tavallaan kimpassa hyvin, ja hyvin ne näyttelee niinku toisillenne. Ainakin ne PR-klipit, mitä näistä niin, on kyllä. julkaistu, niin ainakin niissä. No tietenkin niin. varmaan siellä on poikkeuksia niin. jo luonnollisesti, hyvin, mutta mä voisin kuvitella, että se on niinku huomattavasti paljon helpompaa se niinku tulkinta ja rytmittäminen niin, että sulla on vastanäyttelijä. Joo, mä veikkaan, että se on helpompaa. Mutta sitten taas se, että jos sä itse vaikka haluat hieroa jotain kohtaa, niin sit sun ei tarvi odotuttaa ketään toista. No joo, totta. Niin sit pystytään ehkä easemmin just ottaa moni eri vaihtoehtoisille. No ja joskus niitä rakennetaan ihan siis samalla tavalla kuin musassakin saatetaan, niin kuin kompataan siis silleen, että joku tyyppi on soittanut tai laulanut jonkun säkeistön vaikka 5 kertaa ja sitten se lopullinen rakennetaan kaikista niistä viidestä, kyllä, että otetaan kyllä, toi kyllä. pätkä tosta ja toi joo. pätkä tosta ja näin. Mitäs sitten, kun sä käyt tsiigaa sitä valmista pätkää, niin tuleeko sulle sellainen fiilis, että ei vitsi, että no ton olisi voinut, että kun sä oot kerinyt kelaa sitä juttua, että no ton olisi voinut tietty sanoa noin, tai tänne rikkoako se koko sen tarina, vai jaksaako sitä katsoa kuitenkin sillä tavalla, niin että itse fiiliksessä. On semmoinen ilmiö, mitä mä oon huomannut musan miksaamisessa, biisien tekemisessä, tulee siis niin sanottu biisikrapula. Eli sitten kun biisiä on hierottu ja kuunneltu siis 1000 tai 1000 kertoja. Kyllä. Niin sit se alkaa tulla korvista ulos. Ja sit kun sä kuulet sen, niin sit sä kuulet siellä, tai sit kun se on, ja sit vielä miksauksessa ja masteroinnissa, ja sä oot joutunut analyyttisesti kuuntelemaan sitä kerta toisensa jälkeen, niin sit on semmoinen fiilis, että mä en halua kuunnella tätä biisiä pitkään niin, aikaa. Että sit koska sä oot aktiivisesti etsinyt sieltä niitä virheitä, niin sit sä kuulet siellä ne kaikki virheet. Niin sit se on psykologisesti sille aika haastavaa, että mitä haastavampi se biisin tekeminen on ollut, niin sitä vähemmän sä haluat kuulla itsestä biisiä sitten sen tekemisen jälkeen. Sit kun siinä kuluu 2-3 kuukautta ja sä oot unohtanut sen, että sun täytyy nyt kuunnella tätä musaa silleen analyyttisesti, niin sit sä pystyt taas nauttimaan siitä. Mutta tämmönen biisikrapula, niin sitten kyllä mä veikkaisin, että sit jos itse vaikka dubbais kokonaisen leffan, ja joutuisi miksaa sen ja näin, niin sitten se leffakrapula voisi olla aikamoinen, mutta yleensä, koska ne on, sä et pakosti edes tiedä sen leffan juonta. Niin aivan, sä oot nähnyt vaan ne sun omat kohdat, sä et saa nähdä koko käsikirjoitusta, sä saat nähdä vaan ne sun omat replat sieltä. Sut heitetään vaan sinne keskelle. Just näin, ja sit siinä eläydyt sitten. Joo, joo, totta kai siis hyvä ohjaajahan aina niin kuin sitten preppaa, että niin, että sun hahmo on tällainen, ja se käyttäytyy yleensä näin, ja totta kai silleen, että siihen voi sitten enemmän eläytyä. Mutta siis se on ihan sikahauska, mutta se on tosi vaikea, tai siis vaativaa, en mä tiedä vaikeat, mutta siis vaativaa. Ja. Joo, ja siis mä en ole mikään ammattinäyttelijä, että olen ollut näytelmäkerros 6. luokalla. Mutta ei jatkunut sen pidempään se latu. No ei, siis olen muutaman cameo-roolin tehnyt, esimerkiksi Mielensä pahoittajat tässä niin, sarjassa. Totta, joo, sitähän kyllä, sä olit niin, täällä tunnamassa niin, kanssa joskus. Joo. No siinä on minä ja Uniikki oltiin siinä. Joo, se oli räppipäivä. Joo.
Se oli aika siisti nähdä, kun se paino tuossa kopissa menee. Kyllä. Karvalakki päässä. Kyllä. Ja siis, hetkinen, Heikkihän se oli. Joo. Mikä se oli Heikin sukunimi? Kinnunen. Kinnunen, Heikki Kinnunen, joo. Yksi legendaarisimpia näyttelijöitä Suomessa ever. Ja tota, herra Kinnunenhan ei siis, se ei, miten se sanotaan suomeksi? Never broke character. Joo, mikä kyllä. Se pysyi siinä. Siis, se on koko ajan roolissaan. Joo, se oli roolissaan koko ajan. Se oli jännä. Mä oon 2 kautta tehnyt sitä, ja se on molemmissa vetänyt samalla lailla. Se on niinku kaikki päivät roolissa koko ajan. Miten se on mahdollista? Siis ihan varmasti just sen takia, että sillä tavalla se niinku pysyy siinä koko ajan siinä hahmossa, ja koko ajan syvenee se sen, että sen reaktiot on ikään kuin aitoja. Joo. Ja mä kunnioitan ihan hirvittävästi sellaista ammattitaitoa, mutta siis ajattele, että sä oot niinku päivän joku muu koko ajan. Siis silloinkin, kun sä syöt, kun sä meet kuvausryhmän kanssa vaikka, tiedätkö sä, ravintolaan syömään, sä oot edelleen se sun hahmo. Kyllä. Wow. Ja sitä mä just kelasin, että kun me oltiin sen kanssa lounaalla, lounastauolla, ja sitten se on niinku edelleen siinä roolissa. Joo. Sitten tuli vielä sellainen niinku vähän niinku kiusallinen olo, tiedätkö, että ei niinku tavallaan tekisi niinku mieli puhua sille sen takia, että tietää, että sitten se joutuu niinku siinä roolihahmossa tavallaan niinku näyttelee takaisin, että onko tämä nyt niinku cool silleen häiritä vai ei. siis mä olin ihmeessäni aluksi silleen, että oltiin tuossa tarkkaamassa ja siinä asettauduttiin ja tälleen ja odotettiin just jotain, että saadaan kamerakulmat kondikseen ja valot kondikseen ja tälleen. Kyllä. Ja siinä niin kuin small talkia ja sit niin kuin herra Kinnunen vastaa mulle silleen, niin kuin, että se olisi oikeasti se mielensä pahoittaja tyyppi. Ja mä oon silleen, miten mun pitäisi nyt reagoida tänne? Mutta sit mä tajusin, että mä oon jossain dokkarissa, varmaan just jossain Hollywood-elokuvan näyttelijöistä kertovassa dokkarissa, että siinä on just puhuttu siitä, että se on joku tämmöinen näyttelijöiden koulukunta, joka tätä harrastaa. Että se on joku, tai en ole edelleenkään mikään ammattinäyttelijä, mutta ymmärtääkseni se on joku tämmöinen tietty tyylisuunta, tai joku tämmöinen, mitä sitten jotkut harrastaa. Niin, että ne on niin niinku, on. Sit kun ne menee siihen hahmoon, niin ne on sitten hahmoa, ja sitten vasta kun, en tiedä. Oliko se Joaquin Phoenix, ketä kun teki Jokerin leffan, niin mulla on sellainen fiilis, että tiedätkö, olisiko siitä puhuttu siinä yhteydessä? Kun se oli, tiedätkö, kaikissa haastatteluissa kaikissa, niin se oli niinku, se jengi oli ihan sillä, että se on menettänyt järkensä, mutta se oli niinku, se oli vielä in character. Se voi olla, että se oli markkinointia niin myös, mutta niitä oli makea katsoa niitä haastatteluiksi, jengi oli ihan sillä, että mitä täältä tapahtui, että toi äijä on aivan niinku, tiedätkö, niin jossain muualla. No niin, silloin Joaquin Phoenix, siis se on aivan loistava näyttelijä, ja siis silloin, Mä en tiedä, onko se tehty tahallaan vai vahingossa vai mitä ikinä, mutta sen julkisuuskuva, sen imago on vähän semmoinen, tiedätkö, arvaamaton. Kyllä. Just näin. Juu. Et oot sä nyt tosissas vai et oo? Kyllä. Ei tiedä. Mutta ehkä se on just sen kulma, että millä se on sitten tehnyt, raivannut itselleensä sen oman spotin, että se on nyt sitten siinä. Joo. Ootko seurannut Jim Carreyta yhtään? No silloin vähän sama. Niin. Silloin vähän sama. Mä oon hyvin niinku pinta, mä en ole silleen perehtynyt siihen, mutta mulle jotenkin jäi vähän sellainen fiilis, että siinä saattaa olla vähän jotain samaa, niinku, mutta onko se tosissaan vai? Siitäkin on tosi vaikea hiffaa sitä, tai siis ottaa selvää. Koska siitä löytyy ihan loistavia haastatteluja kanssa, mikä on ihan silleen, että ne haastattelee tähän mitä. Joo, just näin. Mitä täällä tapahtuu? Niin, ja sitten kun se on kuitenkin siis niin hyvä komedianaama, että se pystyy puhumaan ihan mitä vaan naamaperuslukemilla. Niin. Ja just, että välisen lausunnot on vähän silleen far out, dude. Joo, kyllä aivan. Joo, mutta vähän silleen niin kuin, ei ehkä niin arvaamaton. No ei, ehdottomasti ei niin kuin arvaamaton, niin. Mutta niin kuin vaan todella outo. Joo, just näin, mutta vähän out there. Joo. Ainakin, niin. Tai siis kun hän on semmoisia rooleja tehnyt, että voisi luulla, että se olisi just tämmöinen peruskomedia dude, mutta sitten se taitaakin olla. Tai mä oon miettinyt sitä, että onko ne kohut johtunut just siitä, että
että häntä itseään on ruvennut vituttaa se, että minkälaiseksi hänet on ikään kuin pakotettu. Mä oon tulkinut niin, sen niin, joo, nimenomaan. Ja se, kun sehän teki jossain kohti niitä niin kuin naamapääntelyrooleja. Just näin. Ihan helvetisti. Et jos hän on kokenut, että hän jää nyt, että jos mä en nyt jotain tee, kyllä, niin sit mä jään näiden roolien vangiksi. Just näin. Mulla on vahva tunne, että siinä on nimenomaan kyse, juurikin siitä. Mutta se on vaan hauska ilmiö. Musta se on niitä siisti katsoa. Että oikeasti aika, musta tuntuu, että harvoin niin kuin amerikkalaiset, mitkään julkisuuden henkilöt uskaltaa niin kuin ihan kauheasti tavallaan heittää läskiksi. Mä veikkaan, että se on aika tarkka se raja, joo, siellä ennen kuin sitten niin kuin et keneltä sitä siedetään. Niin, että milloin ne ovet alkaakin menee kiinni eikä niin kuin auki sen takia, että se niin puhuu tollasta. Niin just. Mutta se Jokeri-leffa oli kyllä, se oli tosi, joo, tosi ahdistava, mutta se oli, niin, vaikka se oli, mä jotenkin ihmettelin sitä uutisointia sille, että se on jotenkin ultraväkivaltainen ja tälleen, niin siis ei, mitä niin leffoja ne arvostelijat sitten kattelee? Kyllä, niin, tietenkin näkökulmastahan se on kiinni, näin. Mutta mun mielestä se oli erinomaisen niin kuin nätti ja hieno kuvia, kaunis, kaikki niin kuin pärjitti, ihan siis jotenkin niin kuin loppuun asti ajateltu ja kaikki niin kuin kuvat ja tykkäsin ihan älyttömästi. Ja se että siinä tosi usein elokuvissa jää paperin ohuiksi aina ne pahikset. Kyllä. Silleen, että se ei ole uskottavaa, että kun ei ihminen ole mitenkään mustavalkoinen silleen, että sä oot joko paha tai hyvä. Ei, se on vaan laiskaa kirjoittamista tai kyllä, se, että budjetin pienuus näkyy siinä, että niin, ei ole aikaa nyt rakentaa tätä hahmoa. Niin sitten siinä se oli makea, että kun sen leffan koko pointti oli se niin kuin näyttää se nimenomaan liukuma, kyllä, sieltä, että tyyppi, joka ei tarkoittanut pahaa kenellekään, miten se sitten liukui sinne, että siitä tuli sellainen, että se ei vaan niin kuin, että se on niin siellä harhoissaan, ja siis se oli ihan mieletön. Joo. Se oli hyvä. Joo. Ja se oli kiva muutenkin, no sehän nyt ei se mikään uusi leffa enää ole, mutta se jotenkin jäi myös silleen mieleen, että se oli hyvin erilainen, mitä mä kuvittelin, että se tulisi olemaan. Just niin mä olin lukenut niitä arvosteluita paljon. Mulla oli jotenkin tosi vahva niin kuin fiilis siitä etukäteen, ja sitten kun mä katsoin sen, niin mä olin silleen, että eihän tämä niin kuin ollut edes samassa planeetassa niin sen kanssa, mitä mä niin kuin kelasin tästä alun perin. Mä olin lukenut siitä, että ihmisiä on lähtenyt kesken kaiken pois jostain elokuvanäytöksestä. Ja mä olin silleen, että okei, no pitäisikö tämä nyt sitten katsoa. Ja monet oli sanonut, että tämä on niin kuin ihan saatanan ahdistava. Että siinä, mistähän me katsottiin se, mä en muista. Olisiko me vuokrattu se iTunesista tai siis sieltä? Ehkä, en muista mitä kautta katsottiin, mutta himat siikattiin se. Ja mä olin kanssa vähän ihmeissäni, että ei ne arvostelut ollut ollenkaan kertonut mulle siitä elokuvasta. Joo. Mutta oli tosi hyvä, tosi hyvä. Suosittelen, mutta ahdistava, mutta ei sellaisella tavalla, tai sellaisella tavalla ahdistava, että olisi tehnyt mieli lopettaa kesken kaiken. Ja siis mä oon ehkä vähän jäävi. Mä nimenomaan haen elokuvissa sitä, että ne puhuttelis keinolla millä hyvänsä mahdollisimman paljon. Että niin kuin mä näen, mitä ahdistavampi, niin siinä genressä enemmän onnistunut. Niin. Mutta joo, en mäkään kyllä niin kuin sanoisi, että se nyt suoranaisesti. No tietty, ehkä kaikilla on erilainen limitti sille, mutta en kokenut mitenkään ahdistavana. Että enemmän mielenkiintoisena lähinnä vaan. Joo. Niin mulle esimerkiksi sellaiset elokuvat tai sarjat, missä on voimakkaat tämmöiset niin kuin myötähäpeän tunteita, niin niitä mun on vaikea katsoa. Niitä mun on tosi vaikea, mutta sitten jos on jotain tämmöistä todella synkkää meininkiä ja paljon väkivaltaa, niin koska mä tiedän, että se on elokuvaa. Kyllä. Ja sitten se ei kosketa mua sillä tavalla. Että okei, jostain niin kuin tosi badisti. Mutta siis semmoinen, että ihmiset on ikään kuin, että ihmiset henkisesti pahoinpitelee toisiaan, on mulle vaikeampaa katsoa kuin sellainen, että ihmiset fyysisesti pahoinpitelee toisiaan. Koska sä tiedät, että se fyysinen väkivalta niissä elokuvissa on täysin feikkiä. Henkinen voisi olla oikeatakin. Niin, et voi tietää. Just näin. Niin se, että ihmiset on julmia, eikä pelkästään sillä niin kuin fyysisellä tavalla, vaan silleen niin kuin henkisellä tavalla, niin sellaiset on. Ja sitten jossain TV-sarjoissa
se, että jotain hahmoja, jotka on mun mielestä hyviä ja hauskoja tai tärkeitä sen storin takia, niin sitten, että niitä tapetaan, niitä hahmoja silleen ihan vaan. Koska? Niin kuin turhaan niin. Mun mielestä. Silleen, että on hirveästi käytetty aikaa ja rahaa, että on rakennettu tällainen henkilöhahmo ja sitten tapetaan silleen. Joo. Niin. Et mitä sillä tavoitellaan? Niin. Tulee semmoinen fiilis, niin kuin, että tavoitellaanko, niin kuin, että mikä pointti tässä nyt on? Onko tässä nyt kysymys siitä, että nämä näyttelijät vaatii liikaa liksaa vai onko tässä, niin kuin, tavoitellaanko tässä jotain, niin kuin, että ei tämä olisi liian tyypillinen amerikkalais TV-sarja? Vai se on niin semi huijattu olo, jos niin. Sä oot niin kuin, käyttänyt aikaa tavallaan siihen, että se hahmo on alkanut kiinnostaa sua ja sä oot alkanut niin kuin, rakentaa siitä ja sitten se vaan heitetään roskiin noinkin. Niin. Sitten, joo, ymmärrän tunteen. Esimerkiksi The Walking Dead TV-sarja. Joo. Siinä kävi silleen, mulle ja vaimolle kummallekin, että itse asiassa viimeisin jakso, mitä me ollaan katsottu sitä, niin oli sellainen, missä tapettiin yksi semmoinen hahmo, mikä on ollut tyyli alusta lähtien messissä. Silleen, ei me olla katsottu sitä sen jälkeen. Meni fiilis silleen, että se... En mä tiedä. Ja siis kyllä mä tämän ymmärrän ihan täysin, jos se niinku tavallaan joku asiahan niissä on aina niinku mikä sua kiinnostaa. Jos se sattuu just olemaan se henkilö, kenen siitä on tapettu pois, niin miksi sä enää katsoisit sitä? Se on ihan niinku ymmärrettävää. Se ei tietenkään niinku ainoa asia, mikä siinä sitten meni. Se jotenkin tuli tylsäksi. Silleen, että kun kysymys olisi niinku zombi-apokalypsista, niin sitten se on vaan sitä, että ihmisryhmät taistelee keskenään. Kyllä. Mut niin se varmaan oikeasti tulisi menemäänkin. Ne zombit ne ei ole ne vaara, kyllä niin, ihmiset ollaan toisillemme. Ihmiset, niin, aivan. Silleen se taitaa kyllä oikeasti mennä. Niin. Mutta sitten tämmöinen toinen zombisarja, oliko se Black Sunday? Black Sunday ei ole tuttu. Pari seasonia, suosittelen. On tosi tosi hyvä, mutta siinä taas se, että siinä on liian helposti sit menty semmoiseen, että kaikki ihmiset on kaikkien vihollisia. Se ihmisten keskinäinen taistelu on taas viety sinne aivan toiseen äärilaitaan. Kyllä, ja sitä ei sillä tavalla oikein selitetä siihen, että se on vaan semmoinen niin kuin itsestäänselvyys. Niin. Että kuka tahansa puukottaa sua selkään heti vaan, kun pystyy. Vaikka se selkeästi semmoisissa, siis totta kai se tapahtuu, maailma on ikävä paikka tietyissä tilanteissa, mutta että siinä niin räikeästi ihmiset pettää toistensa luottamusta sellaisissa tilanteissa, että se selkeästi on heidän oman henkiin jääntinsä kannalta erittäin epäedullista. Kyllä. Niin sitten siitä tulee sellainen fiilis, että hetkinen, että nyt on taas laiskaa käsikirjoitusta tällainen, että kyllä nyt sellaiset ihmiset, jotka on vaikka monta kuukautta elänyt tällaista todellisuutta, niin kyllähän ne nyt alkaa ymmärtää sen, että mikä lisää sitä omaa henkiin jäämisen todennäköisyyttä. Kyllä. Ja se ei ole se, että niin kuin tulee joku vaikka iso kontillinen jotain pyssyjä ja sitten sä vaan niin kuin ammut kaikki muut ja sitten sä kuvittelet, että sä pystyt roudaa sen kontin jonnekin. Siis eihän siinä, ei. Niin, kyllä se pitäisi viedä vähän pidemmälle niin, vielä. Just näin. Lapsellista, ei yksinkertainen ja suhun niin. Sana, mutta ei. Mutta aina tulee semmoinen fiilis, että on nämä, just niin kuin siitä jokeristi puhuttiin, että kun ne pahikset on yleensä semmoisia liian niin kuin sarjakuvien sivulta repästyjä, että niin paperin ohuita henkilöitä, joiden motiiveja ei selitellä mitenkään muuta kuin, että ne on pahoja. Näin. Se on jotenkin tylsää. Tylsää katsoa sellaisia sarjoja, leffoja. Joo, kyllä se niin kuin tietynlainen syvyys on aina aika suotavaa. Kyllä. Se muuttaa asiat huomattavasti paljon mielenkiintoisemmaksi. Kyllä. Jos saa suositella jotain TV-tä, tai no, siis suoratoistopalvelua, niin Apple TV Plussa ja Foundation. Foundation. Tämä Isaac Asimovin säätiökirjoihin perustuva TV-sarja. Jumalauta, että on hyvä. Ai on kova. On. No pitääpä katsoa. Nyt on kova. Siis en tiedä kuinka suuri skifi-fani sä oot. Kyllä mä tykkään. Siis, sanoisin, että mä en ole fani, mutta kyllä mä tykkään. Joo.
Mä oon siis lukenut jotain niitä säätiökirjoja, en kaikkia, ja siitä on tosi pitkä aika, kun mä oon lukenut niitä, ja jos mä olisin jotenkin hirveän suuri säätiökirjojen fani, niin mä voisin varmaan koko ajan sormi pystyt, hei, toi on väärin. Kyllä. Mutta kun mä tiedän sen konseptin, ja mä oon tietoinen siitä sarjasta, kirjasarjasta, ja mä oon lukenut joitain niitä kauan sitten, niin sitten jotenkin se on äärimmäisen nautinnollista, kun mä rakastan kaikkein eniten tällaista, sanotaanko avaruusoopperaa, niin sitten se on avaruusoopperaa done right telkkariin. Ja siitä näkee, että budjettia on ollut. Cool. Silleen, että kun me katsotaan sitä ja joku meidän isommista tyttäreistä saattaa nähdä pätkän siitä, ne on silleen, että ne kysyy, että mikä leffa tämä on. Noniin, no mutta silloin ollaan. Ei, tämä on leffa, niin, tämä on TV-sarja. Silloin ollaan oikealla jäljellä. Siellä on todella, siis todella hyvännäköistä kuvaa. Joo. Vähän sama viba tuli tuosta Mandalorian TV-sarjasta, jos tiedät. En ole sitäkään, mä tiedän sen jo, mutta en se on taas Disney Plusalla. Kyllä. Joo, siis syy miksi hommasin Disney Plusan on nimenomaan tämä Mandalorian-sarja, siis aivan sairaan siisti. Mutta tosiaan tämä Foundation on ihan siis, ja siinä on siis Laura Birn on siinä, ja silloin itse asiassa yllättävän iso rooli siinä. Just. Joo, siis se on tosi iso rooli. Mä en tiedä, onko kellään suomalaisnäyttelijällä ikinä ollut niin merkittävää roolia kansainvälisessä TV-sarjassa. Mä en tiedä. No okei, okay, Jasper Pääkkönen Vikingsissa. Kyllä. Niin, mä itse asiassa tiedä, minkä maalainen Vikings edes on, mutta anyway, niin siis se on tosi merkittävässä roolissa siinä, niin tämä Laura Birn. No sehän pitää katsoa. Joo, siis Foundation, ihan Foundation. Siis helvetin. Kerro silleen niin kuin nopeasti pähkinänkuoressa tavallaan. Mistä on kysymys? Niin kuin, niin. On kysymys siitä, että kuvataan niin kuin pitkälle tulevaisuudessa ihmiskunta on levittäytynyt koko galaksiin. Ja on tämmöinen galaktinen, iso galaktinen imperiumi. Ja sitten tulee tämmöinen matemaatikko, joka keksii tämmöisen vähän niin kuin uuden tämmöisen tavan ikään kuin ennustaa tulevaisuutta. Just. Ja se sen omissa laskuissa rupeaa näkemään sen, että tämä galaktinen imperiumi tulee siis kaatumaan. Aha, ja että ihmiskunta tulee syöksymään sitten tällaiseen niin kuin pimeään keskiaikaan takaisin. Tai että tulee niin kuin hirvittävästi konflikteja ja niin kuin pimeä ajanjakso ihmiskunnan historiassa. Ja sitten hän kehittää tällaisen säätiön, jonka tehtävä on sitten ikään kuin pehmittää sitä. Että kun hän näkee, että tämän imperiumin kaatuminen on siis varma ja sitä ei voi estää. Että ainoa mitä hän voi tehdä on ikään kuin pehmentää sitä iskua niin, että se synkkä aika ihmiskunnan historiassa ei olisi niin pitkä. Just, että sitten ne perustaa tällaisen säätiön, joka sitten... Kyllä toi kuulostaa siltä, että mä innostun tuollaisesta. Joo, ihan saatanan hyvä. No. Aivan helvetin hyvä. Mä odotan, että se tulee aina perjantaisin, niin siis mä venaan perjantaita, kun kuuta nousevaa. Niin tulee uusi jakso. Joo, perjantaina tulee muutakin hyvää kuin isoa Ohetti-podcasti. Nätti. Joo, kyllä. Toihan pitää tsekkaa. Joo, todella. Toi todella story kuulostaa siltä, että innostun kyllä. Joo, siis se on iso story. Joo. Ja se on aina, mitä isompi joku story on, niin sitä vaikeampaa se on tuoda pienelle screenille, eli telkkarille. Kyllä. Niin sit siinä on onnistuttu mielestäni tosi, tosi hyvin. Ja just se, että kun avaruusoopperoissa yleensä on silleen, että niitä hahmoja on ihan helvetillinen määrä. Että miten onnistutaan siinä, että ne ainakaan ne keskeisimmät hahmot ei jää paperin ohuiksi. Kyllä. Niin siinä on onnistuttu tosi hyvin rakentaa. Niin kuin hyvinkin lyhyessä ajassa on onnistuttu rakentaa semmoisia ihmisiä, kenen motivaattorit, se, että miksi ne on sellaisia kuin ne on, miksi ne toimii silleen kuin ne toimii ja miksi ne tekee sellaisia valintoja kuin ne tekee. Mm. Että se ei tunnu semmoiselta, että blää, että laiskaa käsikirjoitusta. Kyllä. Vaan silleen, että nämä vois olla ihan oikeita ihmisiä, jotka ihan oikeasti reagoi tähänkin asiaan vaikka tälleen. Janna, se on siisti. Mun mielestä tosi hyvin tehty. Ja on, se varmasti, silloinhan se on kaikista vaikein. Minkä takia muuten niissä on? Minkä takia noissa kaikissa skifisarjoissa aina on niin paljon niitä näyttelijöitä, hahmoja? Niin, no se on sitä avaruusoopperaa. Ei aina ole, mutta se on semmoinen tietty tyylisuunta. Se on just se avaruusooppera, eli kun sä mietit, että kuinka paljon henkilöhahmoja on jossain saippuaoopperassa, niitähän on pilvin pimein, niin sitten siksi on ilme... Tämä on mun mutua, mutta siksi
tietyn tyyppisiä niin kuin skifi-epoksia kutsutaan just avaruusoopperoiksi. Oopperassahan on. Kyllä. Oopperassahan on se käästi on siis valtava. Niin on. Jos miettii niin kuin perusteatteria, niin sitten oopperassa sitä käästiä on niin kuin yleensä, tai ei aina, mutta usein on niin kuin tosi paljon niitä eri päähenkilöitä. Ja siis mä muistan sen, että sä oot fiilistellyt tota genreä kyllä aika pitkään. Kyllä. Koska lapsesta asti. Siis, kyllä, ihan siis mä muistan, että kautta aikojen, niin se on aina, kun se on tullut puheeksi, niin sä oot kuuntellut siitä, että olisi skifi. Kyllä. Mä oon yrittänyt joskus lukea fantasia, mutta mä en vaan pysty. Just. Jotenkin se miekka ja magia juttu, se vaan tökkii. Mulle siis elokuvat on siistejä. Mä tykkään esimerkiksi, Tolkien elokuvista. Joo. On aina tykännyt niistä elokuvista. Mutta jotenkin mä oon yrittänyt joskus Taru Sormisten herrasta kirjaa lukea, mutta mä en vaan pysty siihen. Just. Ehkä mä pystyisin nykyään, mutta jotenkin siinä vaiheessa, kun... Mä digasin siitä. Siis mä oon joskus niin kuin nuorena mun mielestä... Joo, just nuorena sitä, yritin. Joo. Nuorena yritin. Kyllä kaikki kaverit dikkaili, mutta sitten mulla se ei vaan jotenkin... Siinä vaiheessa, kun tulee liian semmoista, että kun sitä niin kuin magiaa, sitä taikuutta ei edes yritetä selittää millään. Skifissä on se, että... Niin sä tarvit, faktapohjan niin, niihin hommiin. Niin, siis se faktapohja voi olla siis melkein mitä tahansa höplää. Mutta kunhan se on. Kunhan siinä on jotain edes semmoista hetkeksi vähän uskottavalta haiskahtavaa, tai semmoista, että näin ehkä voisi joskus tulevaisuudessa olla. Joo. Niin sit se on silleen, että sit periaatteessa mitä tahansa ihmeitä ja maagioita ne avaruusukkelit voi tehdä. Mutta sitten esimerkiksi odotin kuin kuuta nousevaa tällaista skifisarjaa kuin Star Trek Discovery, joka tuossa pari vuotta sitten alkoi Netflixillä. Eka Star Trek-sarja, ison budjetin Star Trek-sarja niin kuin moneen vuoteen. Ja siis pettymys oli niin mielettömän suuri, kun siinä on kaikkea, siis siinä on kirjoitettu uusiksi semmoisia juttuja, mitkä ei sovi koko Star Trek-kaanoniin ollenkaan. Silleen, että esimerkiksi niin kuin Klingonit käyttäytyy ihan eri lailla, näyttää eri lailla ja niiden historia on erilainen ja kaikki tämmöistä niin kuin ihan hullua. Että se ei vaan niin kuin sovi siihen olemassa olevaan valtavaan, niin kuin isoimpaan skifi-franchiseen, mitä maailmassa on. Ja. Niin sitten se pettymys oli ihan hirveä. Ja sitten kun siellä on tällaisia ihan ääliökäsikirjoitusjuttuja, että joku sillä Discovery-aluksella, sillä on tämmöinen prototyyppi sienimoottori, silleen. Oi. Joo, toi kuulostaa mullekin jo. Eli siis tämmöinen avaruusalus, joka pystyy hyppäämään käytännössä niin kuin galaksin kohdassa ihan mistä tahansa kohtaa, ihan mihin tahansa kohtaa. Ja että se on niin kuin täysin vastoin kaikkea sitä, missä niin kuin koko Star Trekista 60-luvut lähtien on ollut kysymys. Ja se rikkoo niin kuin koko sen jutun, että esimerkiksi tämän matkustamisen niin kuin rajoitteet. Että sä voisit mukamassa vaan, niin. Niin. Ei, ja sitten se, millä se selitetään, on se, että on sieni rihmasto, joka on joka puolella ja sen kvantti sitä sun tätä. Okei, kvantti, hyvä juttu, hyvä. Sillä voidaan selittää paljon. Se on, siis kvanttimaailma on niin hullu, että sillä voidaan selittää paljon, mutta sitten, että se on joku vitun sieni rihmasto. No joo. Moottori. Siellä niin kuin joku mycelium drive. Ja siis, mä en ole mitenkään ikinä fiilistellyt Star Trekkejä tai mitään, mutta toi kuulostaa mullekin siltä, että se on nyt viety niin kuin se, niin. Eikö se matka on nimenomaan just se juttu siinä. Niin. Niin kuin, eikä se, että sä voit vaan silleen, ollaan tuolla. Joo, ja sitten kun se on silleen, että niin kuin, et väline voi hyppiä ihan tosta noin vaan, ja sitten väline ei voi hyppiä tosta. Ja kaikkea tämmöistä siis laiskaa käsikirjoitusta. Ja siellä on ollut selkeästi semmoisia tyyppejä kirjoittamassa sitä sarjaa ja tuottamassa, jolle ei ole semmoista samanlaista kunnioitusta sitä koko kaanonia kohtaan, sitä historiaa. Totta kai siis sehän on niin valtava, että sitten pakostikin joku tekee aina jonkun mokan, eikä ne aikaisemmissakin sarjoissa on välillä mokailtu. Kyllä. Mutta se on esimerkiksi siinä oli mukana, tätä Star Trek Discovery oli mukana tuottamassa sellainen tyyppi, joka tuli sen projektin mukaan ihan vaan sen takia, että se saisi kirjoittaa Klingonit uusiksi. Just. Ja sitten se lähti siitä sarjasta menee. Silleen, että... Ai ja eikö kapteenin kuuluisi aina uppoa aluksen mukana? No niin, joo. Se on siis komeata katsottavaa, hetkittäin ihan viihdyttävää, mutta sitten jotenkin se kusee kaikkien vanhojen Star Trek-leffojen ja sarjojen päälle välillä tosi badisti, niin sitten on silleen, että tämä olisi tosi mielenkiintoinen ja hauska story, jos tähän laitettaisiin joku toinen franchise
tilalle silleen, että kaikki, mikä viittaa Star Trekkiin, niin kummitettaisiin pois ja sitten laitettaisiin päälle joku uusi juttu, niin sitten se olisi ihan hauskaa. Mutta kun se tosiaan kusee sen niin kuin historian päälle. Aivan. Ja sen story arkin päälle, niin ei. No. Ei vaan, en, no joo. En ole, ollaankohan me, aloitettiinko me tokaa seasoni, ei, se jäi kesken. Ja sitten se on niin kuin, mulla ei ole ikinä jäänyt mikään Star Trek-sarja kesken. No se on. Mä olin just sanomassa, että se sanoo jotain, joo, että sä oot selkeä fani, joo, ja ei, niin kuin, ei tipu niin, niin silloin. Silloin jotain, niin, jotain mennyt. Ja kun sanoin, että mä en ole mikään niinku skifi-fani, mutta kyllä niinku, nyt kun mä aloin miettiä, niin kyllä niinku yksi go-to-leffoista, mitä siis mä jaksan katsoa hyvää, mulle hyvää leffaa, mä jaksan katsoa niinku useita kymmeniä kertoja, että mä saatan niinku tavallaan katsoa sen ihan vaan. Niin on, mä oon kattonut Star Trekit. Vähän kun katsoo uutisia tai säätiedotusta, niin mä katson. Niin Interstellar upposi mulle silloin niinku tosi lujaa. Joo. Todella lujaa. Siinä jotenkin niinku, just kun sä puhuit siitä, että asiat pitää olla niinku jotenkin perusteltuja. Niin, kyllä. Niin siinä se iski mulle nimenomaan just sen takia lujaa, että se niinku, se oli niin uskottava tavallaan se tarina siinä ja ne niinku niin sanotut faktat, että se niinku, mä voisin kuvitella, että noin voisi jopa oikeasti niin kuin joskus käydä. Että se oli makea, että se oli tuotu niin, kuin, niin jotenkin käsin kosketeltavaksi. Että se, ja, sit, ja nimenomaan ne hahmot siinä, miten ne, niin kuin, miten ne kasvaa sen leffan myötä ja minkälaisia asioita. Se on niin kuin kaikin puolin. Siinä on mulle, just kun sanoit, että mä en ole fani suoranaisesti, mutta siinä on mulle kaikki ne niin kuin hyvät puolet. Se toimisi mulle, niin kuin, vaikka se ei olisi tavallaan skifiä. Siinä on niin hienot hahmot ja kaikki, että on niin kuin, niin just. Osuu kaikki kohdilleen. Niin, siis siinähän ei sillä tavalla skifiä ole se alkustoori niin, silleen, että et se on melkein uskottavaa ja melkein paikkansa pitävää se alku, tai siis silleen, että et okei, no meillä ei ole vielä niin hyviä aluksia kuin se, millä sitten lähtee. Ei, luonnollisesti ei. Näin. Totta kai, mutta et jos miettis, että jos kehitys kulkee nyt tätä vauhtia, niin sitten ehkä meillä voisi olla vaikka 50 vuoden päästä, 100 vuoden päästä, meillä voisi olla jotain sellaista millä se sitten lähtee tutkimaan. Mutta sitten se niinku, että miten ihmiskunta pelastuu, niin periaatteessa, että antigravitaatio, että pystytään sitten nostamaan maapallolta halvalla isoja mötiköitä näin ja asuttaa avaruutta, niin se on tietysti se on se isoin loikka siinä, tai siis kyllä, yksi niistä isommista, mutta siihen asti se on hyvinkin semmoista enemmän sellaista just niiden henkilöhahmojen semmoista henkilökohtaista, kyllä, että miten että niillä on vaan niinku, on vaan niinku pakkotilanne. Joo. Ja miten se on jotenkin just, niinku uskottava just mun näin, mielestä just tavallaan näin, se tarina siinä. Just näin. Siinä. Ja sitten se on kuitenkin makea, että siellä on myös sitten siellä loppupuolella on enemmän sit sitä niinku tavallaan sitä skifipuolta, kun oikeasti mennään madon reikään. Niin ja niinku, sit se on niinku, että sit sulla on selkeä fiilis, että okei, että tää on niinku mielikuvituskama, mutta se on hyvin uskottava jotenkin. Niin mä tykkään, se kolahti niinku, tai edelleen kolahtaa tosi lujaa silleen, mä tykkään katsoa sitä. Siinähän on tietysti perustavanlaatuisia ongelmia. No joo, kyllä. Missä leffas ei olisi. Niin. Mikä se oli, mä tsiikasin jonkun pätkän sellainen niinku, amerikkalainen tällainen, onko se nyt sitten fyysikko vai mikä se on, ketä niinku käy läpi koko sen elokuvan. Mikä se on, joku Tyler Neil Deck, siis, Grosse tai joku. Joo, siis tämä niin. Tyson, joo. Mikä, joku Tyler tai Tyson, joku Degrasse tai tällainen mikä näin. Mikä se sukunimi on? Ja se on helvetin hauska tsiikaa. Neil deGrasse Tyson. Kyllä, joo, Neil deGrasse Tyson, joo. Siellä on myös hyviä kaikkia sellaisia lyhyitä pätkiä, mitkä on ihan niinku luonnollisesti vaan tällaisia niinku luennoita. Mutta se on ihan yksi mun lempparihahmoja ja vieraita tuossa Joe Rogan Experience. Se on ollut joku 4-5 kertaa siinä ja olen kattonut joka jakso, se on aivan loistavaa. Se on ihan sairaan, se puhuu tosi hyvin. Hyvin ja niin kuin se ulosanti on sellaista, että tyhmempikin
tajuu, niin kuin mistä se on semmoinen tieteen kansantajuista. Ja joo, todella jees. Natural mutta Geographic-kanavalta. Siis Interstellarista löytyy joo. sellainen, missä se käy läpi koko sen leffa, ja sitten niin otetaan aina paussi, ja sitten se käy läpi, että no, että tämän ja tämän ja tämän takia tämä ei ole mahdollista, tai joo. on mahdollista. Just tai, näin. Näinpä, että saa hyvä. Tosi mielenkiintoista, joo. kyllä. Joo, niin kuin sanoin, siinä on muutamia sellaisia. Totta kai, kun, jos sä teet elokuvaa ja tollaista, niin sun täytyykin ottaa niitä, sun täytyy tehdä niitä hyppäyksiä. Tietenkin joo. Mutta ne aina niin täytyisi perustella jotenkin. Kyllä. Silleen, että sä voit edes sen hetken aikaa, kun sä katsot sitä elokuvaa, että sä voit edes sen hetken aikaa ikään kuin uskoa siihen. Mm, kyllä. Että että siinä säilyy semmoinen immersio. Kyllä. Koska se on aina sitten, kun tulee sellaisia niin kuin, semmoisia just näitä fiiliksiä, että nyt on vaan laiska käsikirjoitus, tai sitten tämän storin tai käsikirjoituksen tekijä siis ei tiedä, mitä eroa on vaikka aurinkokunnalla ja galaksilla. Mikä on siis ihan käsittämätön. Niin. Miten voi olla sellainen ihminen, joka ei tiedä, mitä eroa niillä on. Niin, tiedätkö, sit se niin kuin se tiputtaa sut pois sieltä leffan immersiosta. Joo, ei se ihan täysin. Se on se silleen, niin kuin, sä tipahdat siitä silleen, niin kuin, että tulee sellainen fiilis, vittu. Niin, kyllä. Että vituis meni tämä elokuva nautinto. Se on pahin tunne, kun tulee niin kuin petetty olo, että miten tämä voi olla tällä. Just näin. Monissa rakkaissa elokuvissa on käynyt tälleen. Joo. Toi aiheuttaa isoja tunteita. Nää sulle. On, joo. Siis kun, totta kai. joo. Lapsesta asti rakastanut jotain tiettyä vaikka elokuvasarjaa. Esimerkiksi siis okei, okay, no mä oon enemmän Star Trek-fani kuin Star Wars-fani, mutta silti kolahti kovaa tämä pettymys näistä uusista Star Warsista. Joo, no siis. Petyin jo kovasti niistä siis näistä Lukaksen jatko-osista, tai siis prequeleista, eli tämä Phantom Menace ja Clone Wars ja Revenge of the Sith. Okei, okay. Revenge of the Sith on jo ihan ok. Ja Clone Warsin voi katsoa, kun siinä on aika paljon niinku actionia. Mutta sitten jotenkin se Phantom Menace, siitä itse asiassa löytyy, mä oon katsonut, netistä löytyi sellainen uudelleen, jonkun fanin tekemä uudelleen leikkaus tästä Phantom Menacesta, okay. mistä on siis tyyli leikattu Jar Jar Binks kokonaan pois. ja sitten siinä oli tehty. Taiteellisia valintoja. Joo, siis sehän on niin kuin lapsille tehty, koska siinä pelättiin sitä, että kun on niin pitkä aika kulunut siitä, että on viimeksi tullut Star Wars-elokuvia, niin sitten ne pelkäs sitä, että lapset ei jotenkin hiffaa tai tuu messiin, niin sitten ne käsikirjoittu siihen tällaisen hahmon kuin Jar Jar Binks, joka on siis täysin idiootti, tiedätkö, niin kuin hahmo. Mutta se on tehty niin kuin, että siinä on lapsille joku, mistä tykkää. Niin sitten jonkun Hollywood-pampun mielestä on ollut hyvä idea, ellei jopa Lukaksen mielestä itse. Laskelmoitua. Just näin. Ja sitten kato, kun Lukaksellahan on nämä kaikki oheistuote kaikki krääsä menee siis sille. Eli ymmärtääkseni silleen se rikastui kaikkein eniten, ei niistä leffoista, vaan siis siitä oheistuotteista ja leluista. Varmasti. Niin sitten siinä voi olla myös tämmöinen kulma, että miten tämä saadaan nyt lapsille silleen, että sä saat niitä lisenssit. Hyllyn täytettä. Niin, että sä saat niitä lisenssit, siis kaiken maailman tiedät se Darth Vader shampoo-pullo. Kyllä. Niin sä saat sieltä aina sen jonkun sentin. Niin näin. Yksi lisää. Joo, mutta siis, anyway, en muista mikä sen leikkausversion nimi on, mutta onneksi meillä on tämmöinen internetti nykyään, mistä tämmöisiä voi, kun vähän kaivelee, niin löytyy tämmöisiä bootleg-versiohan se on, mutta siis tosi paljon parempi. Siihen oli tehty kaikkea, siis otettu eri Star Wars-tietokonepeleistä ääniefektejä. Ne on aika pitkälle on. Ton. Joo, siis silleen, että ja on tehnyt esimerkiksi niiden alienneiden puheet uusiksi ja eri lailla ja kaikkea tällä, koska siis wow. Joo, siis koska hän oli siinä silleen, no joo, anyway, tehnyt paljon tällaisia, siis harrastelijat on tehnyt paljon tällaisia parannuksia, niin se on yhtäkkiä ihan ok. Ja sitten kun siinä yksi ärsyttävimpi juttu Phantom Menacessa on tämä, että Liam Neeson on koko ajan silleen Annie. Joo. Se ei sano Anakin. Se sanoo koko ajan Annie. Siis häiritsee aivan mielettömän paljon. Ihan vaan tämmöinen, sitä ei ole varmaan siinä kuvatessa kukaan ajatellut tai kelannut, mutta sitten kun se toistuu koko ajan, niin silleen. No, jonkun mielestä se voi olla just semmoinen hellittelynimi Anakinista, mutta siis kyllä nyt siis tämmöisen korkean jedi-mestarin
eihän sen pitäisi mitään hellitellä. Ei lennä, joo, ei vaan sen pitäisi sanoa Anakin, tiedätkö? Niin sitten kaikki tämmöisiä valintoja, mitä joku on tehnyt, niin sitten vaan niin kuin mokaa sen leffan. Onhan se storikin aika mälsä ja silleen, mutta tiedätkö? Siis ehkä pitäisi rupea niin elokuvaohjaajaksi. Tai niin kuin uudelleen ohjaajaksi. Niin, just niin. Sehän on kova. Mun mielestä, eikö Breaking Badistakin ollut joku fani tehnyt niin, että ne oli tehnyt leffan niin, kuin, niin että ne oli ottanut niitä sarjojen matskuja ja kelannut niin kuin, siis bootlegki kanssa, joo. mutta niin kuin tehty sellainen, niin kuin, että voi katsoa leffana tavallaan se koko tarina. No se on aika pitkä kyllä, mutta siis yksi parhaimpia TV-sarjoja, mitä mun mielestä on koskaan tehty, siis Breaking Bad. Täysin samaa mieltä. Siis välillä hyvin hidastempoinen, mutta se ei ole niin kuin turhaan, vaan se nimenomaan on semmoinen tyylisuunta. Ja sitten toi Better Call Saul on ihan sairaan hyvä spin-offi siitä. Se upposi. Mulla oli ensin vähän ongelmia se Better Call Saulin kanssa. Ah. Se ei meinannut aluksi niin kuin mulla mennä, mutta sitten mä niinku vähän silleen puoliväkisin jatkoin sitä kattomista ja sitten mä itse asiassa myös rakastuin siihen. Joo, se on helvetin hyvä. Meidän kahden suhde ei ollut kovin helppo ensin. No, okay. mä rakastin sitä ensin hetkestä lähtien, mun mielestä se on ihan sairaan hyvä. Se on vähän niin kuin Breaking Bad, mutta se on vaan niin kuin enemmän huumoria. Ja semmoista musta, mä tykkään semmoisesta niin kuin mustasta huumorista. Mitä mustempaa sen niin, parempi. Niin, just näin. Kyllä. Mun piti kysyä sulta. Itse asiassa yksi juttu jäi vielä sanomaan äskeisestä, että usein käy leffoissa just tällaisissa, mihin sä vähän petyt, niin tulee semmoinen fiilis, että voi kun olisi tuo yksi asia muutettu, niin esimerkiksi tässä eka Star Trek-elokuva moneen vuoteen, kun tuli tämä uusi porukka, mutta se oli se, ikään kuin se vanha jengi, mutta siis uusilla näyttelijöillä. Tämä, missä Vulkanus tuhoutuu ja tälleen näin, mikä on ikään kuin ne perustelista sille, että tämä on niin kuin tämmöisellä vaihtoehtoisella aikajanalla. Tässä vaiheessa aina rupeaa sille, että just näin. Mutta siinä Leonard Nimoy oli, sillä oli yksi semmoinen repliikki ja sen kun olisi muuttanut, niin sitten se ei olisi ollut niin hölmöä, mitä siinä yhdessä kohtaa tapahtui. Siis mä muistan sen, kun mä olin elokuvateatterissa, mä olin silleen, vittu, sanoiko se just toi? Pilasko se yksi repliikki? Joo. Siis se yksi repla yhdessä kohtaa, kun se puhuu siitä Red Matteristä, niin siis se yksi juttu on niin silleen, että voi vittu, että miten on voinut mennä näin, niin kuin monen sadan miljoonan budjetin elokuvassa näin idiootti juttu lävitte, että jos se olisi muutettu, niin sitten se juttu ei olisi ollut niin hölmö. Sitten se olisi ollut ihan silleen, että no okei, mutta nyt se on silleen, että voi vittu. Silleen, että naamakämme. Kävelee ulos. Joo, no siis melkein. Mutta siis okei, se on hienosti tehty, hyvin viihdyttävä, mutta siinäkin taas tuli, kaikissa niissä uusissa Star Trek-elokuvissa tuli sellainen fiilis, että tähän kun vaihtaisi ton vaan niin kuin laittaisi jonkun toisen Skifi-franchisein, tiedätkö, tarrat päälle, niin sitten tämä menisi ihan niin kuin, tämä on semmoista niin kuin geneeristä. Kyllä, siitä oli, kyllä. Siitä oli pesty kaikki Star Trek oli pesty siitä pois. Että se näytti, tai ne elokuvat on semmoista geneeristä Skifi-action-rymistelyä. Että niistä on poistettu se, mistä Star Trekissa on kysymys. No, that's semmoinen. Bad. Joo, se on ikävä fiilis. Musta tuntuu, että mä oon aika harvoin pettynyt ihan niinku, mä en ole noin tavallaan rajusti ehkä pettynyt elokuvissa. No itse asiassa nyt kyllä mä muistan yhden. Se just ilmestyi tonne, mun mielestä nyt se on Netflixissä niin, että sä voit katsoa sitä. Mikä? Street Kings. Aha. Jos on nyt mun pitäisi muistaa. Keanu Reeves. Aha. Keanu Reeves esittää sellaista, niin kuin, itse asiassa Commonikin on siinä leffassa. Okay. Ja siis syy, miksi niin kuin, mä petyin siihen elokuvaan tosi pahasti, että silloin kun se tuli, niin sen trailerin perusteella pystyi olettaa, että Game on siinä niin kuin, tosi isossa roolissa messissä elokuvassa. Ja mä olin hirveä Game-fani, kyllä mä edelleen dikkaan siitä, mutta siihen aikaan niin kuin, mä näin sen trailerin ja mä olin silleen Game elokuvassa, että okei, että tämä tulee olemaan niin kuin, tämä tulee olemaan kovin leffa, että sellainen niin kuin vähän viinaan menevä ellei kyttä, joka niin kuin vähän, tiedätkö, vigilante-meiningillä ratkoo rikoksia, ja sitten sillä oli sellainen niin kuin
täys all black joku niinku Amerika-auto, millä se veti mustat lasit ja niinku tosi silleen badass. Ja sit mä katsoin, että Game on siinä, että tästä tulee niinku niin nätti. Ja sit mä menen leffaan. Ja Game on niinku tyyli kahdessa kohtauksessa siinä leffassa messissä. Niin ja sit se oli muutenkin, jos sä muistat Training Day, niin ihan satavaa. Se on sairaan hyvä. No toi oli niinku Training Day, mut silleen, että se huono kopio. Okei. Niinku tosi huono kopio. Training Day niinku on saatanan hyvä. Denzel Washington on yksi mun lempinäyttelijöistä. Ihan löysään niinku kovimpia. Joo, ja siis aivan se on myös mulla sellainen, että mä katson sitä silleen tasaisin väliajoin aina uudelleen. Mä muistan sen story ja kaikki, mutta mä niinku nautin siitä silti. Se on jotenkin ihan täydellinen. Ja toi Street Kings oli niinku hyvin samanlainen kuin tää näin. Ja, mutta vaan niinku sellainen tyhjä kuori siinä. Joo. Se on tosi ikävä fiilis. Joo. Mä en tiedä, onko mä nähnyt tätä ikinä. Mä tästä just... Joo. Siis kyllä se kannattaa niinku benchmarkiksi varmaan katsoa, mutta se oli sellainen, että mä olin niinku, mä muistan, että mä asuin silloin vielä mun mielestä siellä Kanadassa. Mä menin niinku siellä Chigassa leffateatteriin. 2008 lukee tässä. Joo, kyllä. Se on just sitä. Ja siis mulle tuli huijattu olo. Joo. Niinku, mä olin ihan silleen, että ei helvetti, että niinku... Se traileri oli ihan sairaan makea, mutta sitten niinku se itse leffa ja sitten se, että se gamei niinku nopeasti. Mm. Sitten kun se tulee siihen, sit mä olin, että nyt tämä elokuva niinku alkaa, että tätä varten mä oon tälle, sitten se olikin jo kadonnut. Onko se ollut missään, onko game ollut siis jossain, onko se ollut jossain muissa leffoissa tai onko se tehnyt jotain lyhyt? Mulla on sellainen fiilis, että se ei ehkä kyllä ole ollut missään muissa. En usko. Mulla on jotenkin sellainen tunne, että game ei ehkä ei ole muissa elokuvissa. Street Kings. Mä oon täällä IMDb:ssä. Katsotaan täältä Street Kings 2008. Se on niinku Training Day, mutta vaan huono. Huono Training Day. Ah, tässä on Terry Crews ja Common. Tässä lyhyessä castissa, tässä näin top castissa, niin ei ole gamea. Niin, aivan. Forrest Whitaker. Niin, siis on kovat näyttelijät. Keanu Reeves. Ei se siitä ole kiinni. Joo. Mut jotenkin Chris niinku, Evans. Oh, man. Hei, on tässä game as grill. Joo, no katsotaan. Nyt mä klikkaan tuota gamea tuossa noin. Tutkin siis IMDb:tä. Onko hän, niin kuin katsoi täältä, missä hän on ollut? Okei, no hän on ollut. Onko ollut? On. Mä oon missannut. Paitsi, katso, kun tähän on laitettu siis kaikki videot ja tietokonepelit. Oh, okay. Eli 50 Cent in the Club -videossa, G-Unit, Pop in Them Tanks, jene, musavideot. Tossa on... Waist Deep -nimisessä elokuvassa. Mikäs tää on? Tää on ihan elokuva, joo. Tää on joku tämmönen semipienen budun jenkki actioni. Tyrese Gibson on varmaan, joo. Mut täytyy sen verran antaa kredittejä, jos muistat Training Dayssä ton, siinä on toi Mary J. Blige, joka näyttelee sellaista niinku, ne menee silleen laittomasti niinku ratsaa sen kämpään, kun ne menee etsiä fyrkkaa. Mm. Ja Mary J. Blige niinku esittää sellaista kunnon oikein gettomamaa siinä, ketä suuttuu niille. Niin tuossa Street Kings-leffassa niin Game sanoo sama repliikin, minkä se sanoo se, kun ne kytät tulee sinne sen kämppään, Gamein kämppään, niin se sanoo se saman replan, minkä sanoo Mary J. Se on joku, mikä se oli, joku crooked ass, bad ass, cop, you coming here. Game sanoo se sama replan. Mä oon sata varma, että ne niinku itsekin tietää, että tässä nyt mennään niin lähellä. Niin, että se on pakko paljastaa siinä, että ne, ketkä tietää, niin sitten niinku tajuu, että ei ole coincidence. Tournament of Dreams, Street Kings, nämä on leffoi. Sitten jos on joku House Arrest, onko tämä joku TV-sarja? House Arrest. Vai ei, onks ei tää? Kuulosta tutulta kyllä. Joo, tämä on joku Stacey Dash on tässä näin. Eikö se ole entinen pornotähti? No, tämä on joku tämmöinen siis pienen... En tiedä, mutta nimen perusteella niin kuin voit hyvin kuvitella. Jos mä oikein muistan, niin taitaa olla. En ole kyllä ihan varma. Rest, ei kyllä mitään mulla. Joo, tämä on tämmöinen 2012 tullut joku tämmöinen komedia, R-rated komedia, jenki, ei niin ison budun komedia. Sitten on, missä mä näin jotain,
TV-series, näinkö me jossain? TV, The Late Late Show. No niin, tämä on se on ollut kyllä, sellaisessa. Kyllä, kyllä. Mutta joo, vähän joo. Jos osaako se näytellä? Osaako The Game näytellä? Siis kyllä se musta veti ihan hyvin sen, no en mä tiedä, mä näin vaan sen kahden kohtauksen verran, niin, mitä niin, se on siinä. Niin just. Mutta kyllä se veti. Okei. Okay. Muutamassa leffassa näyttää olevan, mutta... Ei sen, no, täytyy sanoa, että ei sen mitenkään niinku mieleen jäänyt se sen näyttely siitä, että, mutta niin, siis kyllähän se nyt sen roolin veti. Okay. Se on joku AK-47 kanssa istuu sellaisella muovipäällysteisellä sohvalla ja sitten äijät tulee sinne kovistelemaan. Joo. Commonillahan on sitten paljon parempi agentti, joka on hoitanutkin sille kaiken maailman rooleja. Kyllä, ja sehän on kova. Mä tykkään siitä kans ihan sairaan paljon. Se on harmi. Itse asiassa tossakin elokuvassa menee ihan niinku haaskuuseen, että se on tosi pienessä roolissa. Mä luulen, että siinä on käynyt jotain sellaista, että ne on joutunut aika paljon uudelleen leikkaamaan sitä elokuvaa siitä, mitä se visio on ollut. Mm. Kun siinä on vähän sellaisia reploikin, mitkä on, niin kuin, jää vähän sille ilmaan. Niin kuin, tiedätkö, että silleen, mitä toi tarkoitti? Kyllä, niin kuin, niin, että se olisi kaivannut jonkun toisen kohtauksen tukea sitä, mutta tota, joo. Se, joo, siis Commonikin vähän menee haaskuuseen siinä, kyllä se käy. Niin just. Joo, niin tossa ennen kuin päästiin tähän palattiin takaisin tähän leffajuttuun, niin siis miten, jotain mun piti kysyä, kun sä oot kuvausukko, niin mikä on niin kuin visuaalisesti siisteintä, mitä sä oot nähnyt? Tarkoitat silleen elokuvissa tai TV-sarjoista tai musavideoista tai jotain, niin kuin, mikä on sellainen visuaalinen benchmarkki, mitä sä itse haluisit tavoitella? Jos sä mietit, että joku vaikka musavideo tai TV-sarja tai leffa tai joku tällainen, mikä on sun mielestä niin kuin älyttömän siisti visuaalisesti silleen, että vitsi, voi kun mä olisin tehnyt tämän tai voi kun mä niin kuin pääsisin tekemään tällaista samanlaista, niin mikä olisi sellainen? Tuo on supervaikea kysymys. Mm. Koska on niin paljon. Sitä voi niin tutkia niin monelta eri suunnalta, mutta kyllä mä sanoisin, että sellainen niin kuin iso kokonaisuus, joka pysyy, missä pysyy niin kuin tyyli ja pysyy tavallaan se niin kuin luukki pysyy läpi. Siis mun tekisi mieli, niitä on niin monia, mutta mun on helppo sanoa, että esimerkiksi Jokeri on hieno esimerkki siitä, että kuin kaunis kokonaisuus se on silleen, että se pysyy niinku alusta loppuun näpeissä ja kaikki värit, kaikki setit on niinku oikeasti niin loppuun asti mietitty siellä, niinku mikään ei ole jäänyt sattuman varaa. Sitten samaan aikaan mä voisin sanoa, että Beast Boysin Sabotage musavideo on ihan saatana hieno. Ja siinä ei ollut mitään, siinä ei varmaan edes ollut mitään, muistaakseni vielä. Onks, mikä se? Niin se on se kyttä. Me esittää sellaisia 70-luvun niin se on se. Joo. Sehän on kova jävän, sehän on todella todella kova jävän tekemä vielä, mutta siis ne on duunannut se vaan niinku yhdellä kameralla ja sitten niillä on ollut niitä irtoviiksiä ja niinku. Siis parodia 70-luvun kyttäsarjoista, joo. Mutta siinäkin pysyy tavallaan se niinku kokonaisuus pysyy tosi hienosti kasassa, että siinä on niinku läpi koko sen videon, niin kuin kaikki on silleen just eikä melkein. Spike Jonze on se ohjaaja, se on itse asiassa duunannut. Muistat se Fat Boy Slimin sellaisen vanhan videon, missä sellaisen joukko mummoi tanssii niin kuin jonkun leffateatterin edessä, ja se on sellaisella handicamilla vaan kuvattu. Ai, niin kuin. Hiukan kuulostaa tutulta. No, muistatko sä tuon Being John Malkovich-elokuvan? Joo. Se on sen duunaama myös. Okay. Se on niinku ansioitunut aika. Ja silloin se on niinku skede tausta itse asiassa. Että se on niinku myös tehnyt skeittileffoja edelleen tekee niinku silloin tällöin tavallaan. Silloin frendee, niin se jeesaa niitä. Että ja nekin, ne on niinku skede-leffoiksi aika benchmarkkeja. Niissä on sitten introt sun muut, mitkä ei ole sitä niinku pakollista pelkkää skeittaamista, niin on aika silleen next leveli. Että siellä on Hollywood-näyttelijöitä, tiedät, se tekee sketsejä niiden kanssa ja niinku on makeita. Tuli skeittileffoista nyt yhtäkkiä semmoinen flashback, että mä oon muksuna rakastanut sellaista jotain skeittileffaa, missä siis on joku semmoinen downhill-kilpailu. Joo. Olisikohan se Trashin? Mä luulen, että se on Trashin. Se suomeksi roskajoukko, jos en ole väärin muista. Mä veikkaan, että se on Trashin. Siinä on joku sellainen downhill-skaba-kohtaus ainakin. Olisiko se tämä? Sehän on kova leffa. Se. Joo. Joo. Se on Sale tämä. Joo. Trashin. Joo. Siis
Mä muistan, että muksuna mä rakastin elokuvaa. Nyt mitä tsiikaa sinulle. Joo, toihan on ihan klassikko. Niin kuin. Ihan klassikko. Joo. Vuodelta 86. Joo. Joo. No, mutta siinä on aika niin kuin. Kyllä. Se oli makea. Mä katsoin jotain Tony Hawkista. Katsoin jotain sellaista pätkää. Se oli saanut käsiinsä niin kuin outtakeja poliisiopisto elokuvasta. Just niin kuin. Se taitaa olla just tota 86, mitä ikinä, kasari, akseli. 80-luvun loppupuolta, niin, joo. Se ja paljon muitakin pro-skeittareita oli niinku palkattu poliisiopistoleffaa varten. Siinä oli joku skeittikohtaus. Se oli saanut käsinsä niinku outtakesit kaikki, ja se oli kasannut ne niinku yhteen pätkään, että pääsi katsoa kaikki ne, niinku, mitä ne on kuvannut sitä leffaa, tai kaikki, mutta niinku enemmän sitä matskua, että ne ei ole vaan siellä niinku kohtauksen seassa ne stuntit. Sitä oli aika siisti tsiigaa. Ja sanoi, että se oli niinku ollut todella iso juttu niinku hänelle siihen aikaan. No ihan varmasti. Se ihan erilaista tekemistä, että ne on niinku tottunut sellaiseen, että joku sun frendi on tiedätkö, videokameran kanssa, että yhtäkkiä sun onkin täys setti siinä ja katui suljettu ja kaikkea. Niinku, niin sanoi, se oli aika, sillä mikä poliisiopisto se oli? Olisikohan se vitonen tai kutonen? Niin just joku nyt vähän niistä. Mä heitän aika lonkalta. Mutta joku niistä vähän nuoremmista taisi olla. Joo. Kyllä. Eikö niitäkin ole tehty ihan helvetisti? On niitä kai varmaan joku. Onko niitä joku tyyli? En mä tiedä. 13. niin, ihan hyvin voi olla. Mä en ole pysynyt perässä. Muksuna dikkasin kyllä niistä. Joo, kyllä mäkin tykkäsin. Poliisiopistoista, mutta nyt ne on ehkä vähän silleen. Se, niin. Mä katsoin jokin aika sitten, minkä mä katsoin. Nehän tulee koko ajan uudestaan Suomen telkkarista. Niin tulee. Eikö mä katsoin, mikä se oli, kanunakuularalli tai joku vähän samantyyppistä sellaista niin 80-luvun sekoiluleffaa, niin katsoin sen, niin ei siitä kyllä niin kuin hirveästi jäänyt silleen käteen, että no niin. Jokaiselle siis, jotakin, eikä se kieltä ole pois, mutta mä en jotenkin niin kuin aika vähän saa niistä mitään irti. Kyllä vähän silleen, aika on vähän purassut moneen 80-luvun leffaan. Kyllä. Mutta tätä, kun mä katson tätä Trashin näitä kuviin, niin se tulee jo muista mieleen. Ja noihin aikoihin tietysti skeittaminen oli kova juttu silloin ala-asteella. Kyllä. Et minäkin olen skeitannut. Kyllä. Mikähän mulla oli? Mulla oli joku Santa Cruz skede, mihin tietysti ostettiin erikseen. Se oli just sitä semmoista laudan räknäämistä, että fiilisteltiin just jotain laakereita ja renkaita. Joku tietyt renkaat. Trukit piti olla tietynlaiset ja sitten niitä vaihdeltiin. Ja tietysti gripit ostettiin ja tehtiin niitä eri kuvioita. Tehtiin kaiken maailman kuvioita niistä gripeistä ja askarreltiin. Ja. Sanotaan niin, että siis mä skeittaan edelleen. Tai pyrin ainakin. Nyt itse asiassa tämä kesä oli harmillisen huono mulle. Mä innostuin maastopyöräilleen niin paljon, että se vähän se skedeminen niin kuin jäi. Mutta siis mä oon pyrkinyt pitää kiinni siitä, että käy ja vielä, että pystyisi tehdä ehkä pari temppuukin. Mutta on se muuttunut vähän erilaiseksi. Nyt kun mä menen sinne skeittikauppaan, niin eihän mä edes osaa. Mä aduin niin kuin pyytää sen myyjältä, että voit sä tehdä mulle jonkun skeitin tosti. En mä tiedä, mitä ne on. Ne muuttu, jossain vaiheessa ne muuttu kokonaan sellaiseksi, että ne on samannäköisiä niin kuin kummastakin päästä. Kyllä. Ennenhän ne ei ollut sellaisia. Niin ei siis, oli, niin sä oot aloittanut niin kuin sellaiselle, missä on vaan niin kuin pelkkä teili. Että siellä ei niin kuin ole noussia varmaan ollut ollenkaan. Joo, ei ole ollut ollenkaan. Mä en muista, milloin mä ekan kerran näin semmoisen, missä oli ikään kuin kummaskin päässä samat jutut. Mutta siis, jos mä oikein muistan, niin parhaimmillaan olisinko mä kolmen laudan yli päässyt Olliolla. Kova. Sehän on Ollia. Joo. Siis vauhdista. Kyllä. Mutta tämä on jotain, tiedätkö, kuudetta luokkaa. Olisinko mä kuudennella tai seiskalla skeitin viimeksi. Ja siitä on hetki aikaa. Sinne se jäi. Joo, ei mulla jotenkin pysyssä silleen. Mä oon niinku kyllä ihan aidosti dikkaan sit edelleen. Et ainoa mikä niinku nyt huomaa, että se on sen verran raju, että siitä kyllä niinku, jos mä käyn tuolla yhden sellaisen oikeasti aktiivisen päivän käyn rullaa niinku jossain parkissa, siis mä en edes yritä striittiä skeitata, mutta niinku miniramppia ja puulia vielä pystyy, mutta sekin on niin, kuin niin raju, että siitä mä oon ihan romuna. Siitä menee monta päivää sillä tavalla, että niin. Tarvitsee jonkun on, niin kuin. Jos on sellaisia lihaksia, mitä sä et normaalisti käytä, niin kyllähän kyllä. Tässä iässä. Ei, mutta siinä musta tuntuu, että ne on niin, kuin niin sellaisia repiviä ja kovia kaikki ne, niin kuin mitä sä teet, että sitten esimerkiksi murtomaa hiihto, niin siitä saa vaan hyvän hien päälle, mutta ei mikään paskaksi. Kyllä se, niin kuin, se on kovaa touhua.
Ja täytyy kyllä hattuun nostaa niin kuin se taso, millä jengi nykyään skedee. En tiedä, onko kattonut mitään noita X Games tai muut tollaisia, mutta siis sehän on aivan sairasta, mitä ne, siis sä hyppäät kerrostalon katolta niin kuin alas käytännössä, kun ne on ihan älyttömiä. Joo, taso on varmasti noussut. Se on ihan ja karmiva. Eikö edelleenkin suomalaiset on aika siellä niin kuin top notch? On, joo. Mä hyvin vähän niin kuin enää seuraan sitä silleen niin kuin ihan niin läheltä, että se on enemmän sellainen mun juttu, mitä mä teen, mutta mulle on jäänyt sellainen käsitys, että suomalaiset on oikeasti aika kovia edelleen siinä. Et meillähän oli silloin 2000-luvun, se meni muuten varmaan monelta ohi, mutta siis meillähän oli ihan niinku skeittauksen ikonisin jäbä Arto Saarihan oli niinku Suomesta. Sehän oli ihan kovin ukko ikin, siis käytännössä katsoen niinku, mulla ainakin jää sellainen fiilis, että se benchmarkkasi niinku koko skedeemisen uusiksi niinku niillä, että mitä se, tietenkin siinä oli muutakin tiimiä ja muitakin skeittajia, mutta hän oli niinku yksi niistä ihan helposti niinku kovimmista jäbistä. Niin musta tuntuu, että aika harva tietää sitä, että siis sillähän oli niinku kengistä lautoihin kaikki niinku omat pro-kamat ja niinku se oli ihan... Cool. Siis edelleen nyt harrastaa valokuvaamista aika paljon, asuu tuolla Kaliforniassa, mä näyttäisin. Hän ei ole mun mitenkään tuttuja, mutta sen verran tiedän, se oli itse asiassa silloin, kun mä olin ihan junnu, niin jotenkin sen tyyli joku serkku, jotenkin silleen, että se tuli aina silloin tällöin skedeen niin kuin samoihin mestoihin meidän kanssa sinne niin kuin naapurustoon. Mutta sitten hyvin nopeasti niin lähti tuonne niinku maailmalle ja sitten tuli silleen ihan, se oli niinku pitkä aikaa ihan sellainen oma, niinku, oma juttunsa, että Arto Saari on, siis se on ihan niinku, musta tuntuu, että tosi harvat tietää sitä. Okay. Mutta, Arto Saari. Siis hyvin lähellä, niinku, ei nyt ei Tony Hawk tietenkään, mutta niinku street skeittaamisen niinku, ihan kuka vaan, jos sä kelt vaan skeittarilta kysyt, niin kaikki tietää, että totta kai Arto oli kovin silloin, kun se oli niin kuin... Mutta onko siinä Tony Hawk esimerkiksi eroa mitään muuta, mutta kun Tony Hawkilla on ehkä vähän lennokkaampi nimi, helpompi nimi, ja silloin on ollut varmaan parempi agentti vaan. No joo, niin, no, mutta kyllä mä sanoisin, että on se Tony Hawk ehkä vähän tehnyt jotain sille lajille. No joo, no totta, en mä sitä koska kiistä se, ollenkaan. Koska sehän niin kuin... Tony Hawkihan ei ole päässyt silleen valmiiseen pöytään, että sehän on niinku raivannut sieltä niinku ihan silleen pioneerina jo sitä niin hommaa. Että niin et tietenkin pitää muistaa se, että et jos sä tavallaan tuut jo johonkin hommaan, mikä on jo etabloitu siihen, niin se on vähän iisimpää silleen. Mutta niin. Mut kova äijä silti on. Kyllä. Mielenkiintoista. Joo. Täytyy lueskella enemmän. Et vaikka skede-hommat ei tosiaan ole enää niin lähellä sydäntä kuin muksuna, niin silti kyllä niinku kova arvostus on. Se on ihan oikea urheilulaji. Kyllä. Se on ainoa harmi. Musta tuntuu, että ehkä niinku toi YouTube jossain määrin on tappanut siitä sellaisen niinku puolen, että kun ennen tehtiin niinku skeittileffoja, niin nyt musta tuntuu, että ei enää niinku, aika harvat tekee niinku leffoja. Se on enemmän silleen, että sä jaat someen niitä niinku klippejä sitä mukaan, kun niitä tulee. Joo. Mikä on silleen vähän harmi, että mä niinku jotenkin... Itse digasin aina siitä, että sä pääset näkemään yhdessä köntissä niin kuin viimeisen 2 tai 3 vuoden niin kuin parhaat suoritukset. Silleen, että mä en jaksa mennä enää, tiedä, että se Instasta selaan niin kuin niitä thumbnaileja läpi, että mä näen niin kuin isompaa kokonaisuutta. Niin just. Et toki niin kuin, kyllä mä nyt näen sitä matskua, mutta se on jotenkin kuollut pois. Eli mitä Spotify teki musiikkialbumeille, niin YouTube on tehnyt skeittivideoita. Kyllä, ja lumilautailulla, ja musta tuntuu, että aika monelle tollaselle niin kuin action sportille, mistä aikaisemmin on tehty ehkä niin kuin kokonaisia, nehän on hyvin dokumentaarisia, mutta leffoja kuitenkin, niin just, missä seurataan niitä, ja sitten otetaan eri kykyjä ja eri brändejä, ketkä tekee sitten niitä, niin, kuin, niin ne on, niin kuin, musta tuntuu, että ne on hävinnyt aika pitkälti. Niin kuin. Mä en ole seurannut sitä skeneä, niin en osaa sanoa, mutta niin, joskus se tapahtuu silleen, että kun jostain jutusta tulee helpompaa ja yleisempää, niin sit sitä ei jengi enää tee samalla intensiteetillä tai semmoiselle, se sisäinen palo vaatii niitä vastuksia. Kyllä. Ja sitten kun ne seinät on kaatunut, niin sitten on silleen, että no missä olisi sitten lisää seiniä, mitä mä voisin kaatua. Ja sitten yleensä ne löytyy jostain ihan muusta aktiviteetista kuin sit siitä, että se... Me ihminen ollaan siitä hassu eläinlaji, että me ehkä jopa ollaan parhaimmillamme silloin, kun asiat ei suju. Mä oon täysin samaa mieltä. Että on paineen alla just ja näin. Silloin, kun joku
aktiivisesti yrittää estää sua, tai sulla on jotain muita esteitä siinä, niin silloin sä niin kuin pistät siihen kaikkein eniten paukkuja. Mä oon aina, ja oon myös tunnistanut itsestäni ton niin kuin pidemmän ajan takaa, että mäkin niin kuin, mä saan parhainta itsestäni irti silloin, kun ei ole helppoa tavallaan. Samat sanat, että, kyllä. Että mä niin kuin jossain määrin, mä oon aika varovainen ollut sillä, että mä en ole ikinä niin kuin kutsunut itteni taiteilijaksi suoranaisesti, mutta se mun taiteellinen puoli kaipaa sitä niin kuin tietynlaista ahdinkoa ja puserrusta. Haastetta. Niin, kyllä. Niin sit, niinku, sit mä luon nahkani ja tavallaan keksin jotain. Niinku. Just näin. Sitten jos sä oot Easy Streetillä, niin sit se on vähän silleen, täällä nyt mennään. Ja. Joo, ei. Helppo elämä. Se ei ole mua varten. Niin. Ei ole kyllä jääväkään. Mites elääks kuvaamisella? Elää, kyllä sillä elää. Joo, ehdottomasti. Et tietenkin niinku, se on itse asiassa makea, koska siellä voi tehdä vaikka niinku siis kuvaamistahan on niin paljon laidasta laitaa ihan niinku, että ja nythän siis periaatteessa uutisia tai leffaa tai niin. Mitä niinku siihen väliin tippuu koko niinku. Ja sen merkityshän on koko ajan noussut. Kyllä. Että et vaikka saatavilla on koko ajan enemmän ja enemmän niinku visuaalista stimulaatiota, niin kyllä. Niin sit sitä myös tarvitaan enemmän. Jep. Niin sitten. Jep. Ja siis musta tuntuu, että jossain määrin tietenkin niinku säännöthän aina muuttuu juttuihin, miten ne toimii, mutta eihän se niinku, siis kyllä mä tykkään, se on hyvä duuni, niinku mä rakastan, mä tekin sitä ilmatteeksi jokaisessa tapauksessa. Niin sä oot tehnyt sitä ilmaiseksi niin, kyllä, tosi pitkä paljon. Aikaa, joo, että niin. Siis toihan on ollut niinku pitkä tie, en mä tiedä, me ei varmaan niinku pystytä tällaisella aikataululla leikkaa läpi niinku mitä kaikki eri juttuja mä oon tehnyt, mutta siis sinne kuvaamiseen mahtuu ihan sikana kaikkea. Ehkä mullakin on ollut se, niin kuin jossain määrin sellainen, että se fokusoituu, tiedätkö, se pikkuhiljaa, että mitä sä tykkäät tehdä ja miksi sä teet eri juttuja. Mä myös teen, niin kuin, kyllähän sinne mahtuu erilaisia tavallaan niin kuin motivaattoreita, että joskus on siisti tehdä jotain, missä saattaa ehkä olla joku haaste. Sanotaan niin, että siellä on joku stuntti tai jotain pyrojuttuja, se on makea tehdä. Välillä on siisti tehdä joku, missä on nätti valo tai tuossa on niinku hyvä tarina. Et niinku siellähän on vaikka mitä erilaisia syitä tehdä erilaisia, niinku, erilaisia kuvia, erilaisia kuvauksia. Et siis ja päivät on erilaisia. Just näin, kyllä. Mä oon erittäin kiitollinen siitä, että mä oon tää ei ole koskaan ollut mulle mikään sellainen egojuttu, että mä niinku kokisin, että mun on pakko olla kuvaaja. Ja itse asiassa näillä puheilla, niin varmasti jos niin kuin mun olisi helpompi tehdä sama liksa postiin jakamalla, niin mä menisin heti jakaa postiin ja harrastaisin niin, kuvaamista. Niin, niin. Se olisi kaikista siistiä, että harrastaa. Että niin kuin se, että sun on pakko kuvata, niin sehän niin kuin tavallaan se paras hauskuus hävii siitä ihan vaan sen takia, että mikä asia ei ole kivaa, kun sun on niin kuin, että jos tänään ei huvittaiskaan, niin sun on silti, ja sun on silti tehtävä ihan yhtä hyvää jälkeä kuin niinäkin päivin, milloin se huvittaa. Että varmaan sama juttu kuin musan puolellakin. Just että, näin. Että kyllä siinä on niin kuin paljon peilin kattomistakin silloin tällöin, että sä oot tavallaan puserrettua itse tässä irti. Mutta, just näin. Mutta ehdottomasti niin kuin on erittäin kiitollinen siitä, että on, niin kuin, ja on päässyt näkemään ja kokemaan ja niin kuin duunaan vaikka mitä. Se on hyvä homma. Cool. Joo. Joo, kyllä se on kaikessa sellaisessa duuni, minkä sä kehität itsellesi sun harrastuksesta, niin siinä on aina se riski. Kyllä. Että sitten kun siitä tulee duuni, niin sitten siitä tulee duuni. Just näin. Että you win some, you lose some. Kyllä. Että sitten sen tasapainon säilyttäminen siinä semmoisessa, siinä vaiheessa kun sun taiteesta tulee se niin kuin taloudellisen menestyksen edellytys, jep. Niin siinä vaiheessa aika usein taiteilijat menee vähän vikaan. Et se on yleensä se, että siinä alkuvaiheessa monet pystyy vielä sen handlaa ne ekat vuodet, ja silloin yleensä syntyykin ne parhaat teokset, milloin se ikään kuin se raha ei ole vielä pilannut kaikkea. Kyllä. Mutta ei se kaikille. Ja ei se raha aina pilaa, vaan se raha voi myös sitten
mahdollistaa sellaisia juttuja, mitkä siellä harrastelupohjalla ei yksinkertaisesti olisi Jep. ollut mahdollista Kyllä. tehdä. Että se just, että jos sä pystyt pitämään sen balanssin, jos sulla on muutakin sit jotain toisia harrastuksia tai tälleen, että sä voit ikään kuin luovuttaa yhden sun harrastuksen tähän sun niin kuin duunin alttarille. Kyllä. Ja sit sulla on muita harrastuksia kanssa, niin sit jotenkin se balanssi varmaan pysyy helpommin. Just näin. Mutta oot siinä kyllä ihan oikeassa, mitä sanoit, että Joo, siinä on kyllä se riski aina. Siinä on, joo, on. Ja sitten kyllä mä huomaan itsestäni, että mä, niin kuin mun pitää tavallaan ruokkia niin kuin monia eri puolia siinä kuvaamisessa. Että jos mä vaan, niin kuin, jos mä olisin koko mun uran ajan tehnyt jotain yhtä juttua, niin mä veikkaan, että mä olisin jo jakamassa postia vaan sen takia, että mä olisin niin kuin, tiedätkö, että kyllä mä tarviin sitä, että on niitä vaihtelevia tilanteita ja tietenkin niin kuin, eihän mikään tule ilmaisiksi, että nyt nimenomaan just mikä mua tällä hetkellä kiinnostaa on niin kuin mahdollisimman isot tuotannot ja jos sä haluat isoja tuotantoa, niin silloin sun pitää näyttää, että sun riittää kynnet niihin ja se, että sun riittää kynnet niihin saattaa tarkoittaa sitä, että sun pitää tehdä 5000 kuvaa ensin, niin kuin, ensin sitä kamaa ennen kuin joku on silleen, että okei, että ehkä toi haldaa sen. Niin kuin, että eihän ilmaisiksi ei tule mikään, mutta niin tietenkin aina joutuu tähän, niin kuin, kyllähän se joudut tavallaan, ei ole sellaista maailmaa, missä sun ei tarvitsisi tinkiä mistään. Aina joutuu tinkiä jostain. Sitten vähän niin kuin, että, tai ei ole pakko tinkiä, mutta sitten luultavimmin niin kuin, Ei se vaan, musta tuntuu, että se ei niinku mene niin, että sä voisit aina vaan itse päättää, että miten sä haluat, että se peli pelataan. Niin. Tai onnekkaita ovat paskiaiset, ketkä tämän pystyy tekemään tolleen. Mutta kyllä aina, kun musta tuntuu, että kyllä aina niinku jostain vähän joutuu tinkaseen. Ihan kaikkea ei voi saada. Ulkopuolisesti niin. Se ehkä ainakin jossain, niin kuin, esimerkiksi kun mä teillä on vaikka jotain musakollegoita, niin ainakin mun näkökulmasta joskus se näyttää siltä, että jos tietynlainen taloudellinen menestys tai tietynlainen menestys, niin sitten se voi vaatia tietynlaisia taiteellisia kompromisseja. Kyllä. No just toi on vähän se, niin kuin, mihin mä tuun, että jos vaikka nyt puhutaan musapuolesta, että sä haluut, että sulla on hitosti kuuntelijoita sille, niin kyllähän sä joudut vähän tehdä kompromissia siitä, että onko se musa sellaista, että se kiinnostaa tosi useita. Niinpä. Tai mitä ikinä. Niinpä. Että niin kuin ihan kaikkea ei voi saada. Ja se voi helposti sitten myrkyttää se, että kun me ollaan täällä rähinällä aina puhuttu näin, että musa ennen bisnestä. Ensin tehdään se musa ja sitten mietitään, että miten sen musan voisi siellä bisneksessä hyödyntää. Niin sitten se ei aina ole helppoa. Ei varmasti ole. Se vaatii tosi paljon kurinalaisuuttakin silleen, että sä yrität olla miettimättä ainakaan liikaa semmosia juttuja sen taiteen, sen musan tekemisen aikana. Että sä teet vaan sellaista, mitä sä itse haluisit, mitä sä rakastat, mitä sä haluisit itse kuunnella. Teet sellaista ja sit katsotaan, kun ne on tehty ne biisit, niin sit katsotaan, että onko mikään niistä tarpeeksi hyvä, että sillä voi lähteä tavoittelemaan vaikka esimerkiksi vaikka ihan perus, no ennen ei ollut Suomi-räppiradio, niin sitten ihan perusradiosoittokin saattoi olla hyvin kaukainen haave monelle jo hyvin menestyneellekin artistille, koska se musa, mitä ne halusi tehdä tai haluaa tehdä, niin ei yksinkertaisesti ole sellaista musaa, mitä sitten valitaan tietyille soittolistoille, tietyille radiokanaville. Ei se tarkoita sitä, että ne artistit olisi jotenkin epäonnistuneita tai tälleen näin, vaan siis se on vaan se, että sitten ollaan tinkimättömästi haluttu tehdä tietynlaista musaa. Ja mä arvostan tinkimättömyyttä. Kuin myös. Joo, siis mä arvostan ihan älyä, sehän on niin kuin kaikista hienoin. Mutta mä jotenkin itselle omalle kohdalle on vaan todennut sen, että ihan kaikkea ei voi saada. Että ne niin kuin goalit ja tavallaan se, niin kuin mitä mä haluan tehdä, niin toimii niin, että sitä aina vähän joutuu niin kuin antaa myös toiseen suuntaan. Että ei pysty, niin kuin, ei pysty tavallaan itse ihan suoraan sanelemaan niitä ehtoja, millä tämä toimii. Niin just. Sitten tämä duunaa vähän. Tai ainakin joutuu just niitä näyttöjä tekemään ja joutuu vähän tekemään halvemmalta tai välillä tekemään favorina ja tälleen. Mutta sitä kautta sä sit pääset tekemään niin kuin hyvään hintaan sitä, mitä sä oikeasti haluat. Ja siis se on mahdollista. Mä en tiedä, toimiiko enää, mutta musta tuntuu, niin kuin, että
että nimenomaan musavideot oli niin kuin jossain kohtaa aika hyvä sanoa, että tavallaan niin kuin jalka-oven väliin. Joo. Kyllä, joo. En mä tiedä, toimiiko nykyään. Onko sulla mitään tatsia noihin? Mä en niin kuin mulle mitään käsitystä tällä hetkellä, että minkälainen se niin kuin koko skene Suomessa on. Mutta. No, siihen tietysti vaikuttaa tosi paljon se, että kuinka paljon on halventunut vaikka niin kuin ihan hyvät kamerat ja kaikki tällaiset näin. Kuinka paljon tehokkaampia tietokoneet on, kuinka paljon halvempaa sen hyvän näköisen kuvan tuottaminen on nykyään verrattuna vaikka 10 vuotta, 20 vuotta sitten. Ja uusi sukupolvi on tosi hyviä ja lahjakkaita tekijöitä, mutta missä se vanha sukupolvi on? No ne on tuolla tekemässä TV-sarjoja, niin ja ne on tuolla tekemässä tiedätkö, TV-mainoksia ja leffoja, niin hell yeah, se musapuoli on nimenomaan toiminut semmoisen astilautana siihen, että sit missä ne oikeat rahat, en mä tiedä kuinka paljon Suomessa leffoissa ja TV-sarjoissa pyörii rahaa, nyt pyörii enemmän kuin on näitä suoratoistopalveluita tälleen, mikä on positiivinen juttu, mutta ehdottomasti. Mut eniten rahaa on pyörinyt tuolla mainosmaailmassa, niin monet musavideogurut, niin ne on siirtynyt sinne mainosmaailmaan ja siellä niin näyttää pyyhkivä oikein vallan mainiosti. No, täytyy toivoa, että tavallaan tämä niinku nyt nuori sukupolvi saa niinku samanlaisen boostin niin siitä hommasta. Lähinnä sitä ajoa just takaa, että onko se samanlainen relevantti. Siis tollainhan se just kaikille. Kyllä mä uskon, että se ei ole muuttunut. Niinku toiminut. Mä toivon, että se toimisi vieläkin silleen. Että. Mä uskon, että siinä on siis muuttunut just se, että koko ajan suuremman ja suuremman porukan saatavilla on ne laitteet, kyllä, millä sä pääset just tekemään sitä, harjoittelee sitä ja tekee sitä ikään kuin, rakentaa sitä omaa portfolioa, millä sä sit voit päästä johonkin semmoiseen firmaan, jolla on oikeasti varaa maksaa sulle palkkaa. Kyllä, juurikin. Kyllä mä toivon, niin, että se menee niin just näin vahvasti. Kyllä. Se on niin kuin, jotenkin toivoisi tavallaan, että on hyville tekijöille on muitakin kanavia tavallaan päästä alalle kuin elokuva koulun kautta. Niin just. Joo, mä tiedän, mitä sä aiot kysyä. Ei. No, mitä mä aion kysyä? Sä aiot kysyä, että olisiko mä käynyt jotain kouluja tähän näin. Okei, voin kysyä. Itse asiassa mun piti sanoa siitä, että onhan meillä nykyään siis esimerkiksi tällaiset niin kuin väylät kuin YouTube, mitä ei aikaisemmin ole ollut. Sillä, että sä et edes pakosti tarvii siihen mitään firmaa, vaan siis sä voit oikeasti, se mitä sä opettelet, tekee visuaaleja, niin sä voit rupea käyttämään sitä ihan sun oman vaikka tubettamisuran just näin ikään kuin apuna siinä ja tälleen. Mutta tosiaan, nyt täytyy katsoa kello, viimeinen kysymys. Viimeinen, älä siihen käytä sitä, se on tyylissä. Mä olen en ole käynyt mitään kouluja, eikä mun mielestä tarvitse käydä niin mitään kouluja, jos niin ei halua. Joo. Koulusta ei ole haittaa, tai sanotaanko näin, että usein koulutuksesta ei ole haittaa. Kyllä, sit voi olla, jos on joku sellainen, että on tulee ikään kuin liian semmoinen dogmaattinen suhtautuminen, koska koulussa opeteltiin näin, niin minä teen aina hamaan tulevaisuuteen asti näin, ja en ikinä yritä tehdä sitä noin, miten jotkut muut tekee, koska he ovat huonoja ja amatöörejä, he eivät ole käyneet koulua. Semmoinen ajatusmaailma on tietysti huono, mutta useimmiten koulutuksesta on varmaan ihan apua. Kyllä mä sanoisin, joo. Että kannustamme. Kyllä, me täällä kannustamme pysyä koulussa. Vaikka itse emme ole sellaisia ihan kauheasti käyneet. Niin. Niin. Ja mulle, mä oon aina kelannut, että mun olisi pitänyt käydä joku niinku business-koulu mieluummin. Että en mä niinku edes olisi itse asiassa, nyt kun mä katson, niin Iina halunnutkaan käydä mitään elokuvakoulua, mutta mä olisin halunnut käydä joku business-koulu. Niin just. Niin se niinku, toi se on muuten tosi hyvä vinkki, siis kaikille. Eli oli mitä ikinä sä aiot sun elämässä tehdä. Oli se sitten skeittipummi, elämä, kuvaaja, äänijuttui, ihan mitä vaan. T-paita yrittäjä, ihan just sama. Niin, ihan mitä vaan sä aiot sun elämässä tehdä. Vaikka sä olisit menossa jollekin toiselle töihin, niin käy joku business call. Kyllä, joo. Eikö me ruvetaan ajamaan nyt, perustetaan tämmöinen kansanliike, että business-opetusta, kaupallinen opetus peruskouluun. Eikö niin? Se toimisi ihan helvetin hyvin. Niin. Musta, siis mun ainoat niin kuin isoimmat ongelmat
elämäni varrella on ollut nimenomaan se, että mä en osaa olla yrittäjä tai mä en osaa neuvotella niin kuin itselleni tarpeeksi hyvää diiliä tai mä en osaa lukea niitä diilejä, mitä mulle annetaan tai mä en osaa lukea rivien välistä, mitä mulle ollaan tarjoamassa. Niin kuin, että se olisi todella, todella yleishyödyllistä ihan jokaiselle niin tavallaan ymmärtää se. Että mä uskon, että siitä olisi suuri kansantaloudellinen hyöty ihan varmasti, ja suuri henkilökohtainen hyöty kyllä kaikille, jotka lähtee yrittäjiksi. Että ihan siis peruskoulusta lähtien käytössä lävitte näitä juttuja. No, se eikä olisi niinku, siis aika silleen basicseilläkin niinku, niin saisi aika paljon irti, just näin, irti siitä just näin eri lailla, että ei tarvitsisi niinku kompastua ihan niin montaa kertaa siinä niinku alkumatkalla. Niin. Alkumatkalla. Ehkä noita eliittiä ja päättäjiä sit pelottaa se, että jos liian moni lähtee yrittäjäksi, niin kato, ei riitä enää sitä tykinruokaa sinne tehtaisiin ja tälleen. Joo, näin, niin I don't know. Ihmiset huomaa, niin, että tämä yrittäminen on itse asiassa tosi helppo. Niin, ja kivaa suurimman osa ajasta ainakin. Oh no. Näin. Minä ja mun salaliitto mieli heti lähtee miettimään tällaisia juttuja, että miksi näin ei tehdä, mutta todennäköisesti se syy on vaan joku paljon yksinkertaisempi, että niin, niin. Mutta mä en keksi mitään järkevää syytä, miksi ei. Niin. Ei, mutta niinku eihän meillä ole siis koodaamistakaan vielä, että et ne on jotain pilottihankkeita, no että koodaamista on ruvettu nytte viime vuosien aikana tuomaan jopa ala-asteelle, että jotain ihan skidii pientä, että sekin olisi sellainen, että siis käytännössä kuka tahansa maapallon asukas tällä hetkellä, ihan sama missä päin se asuu, niin jos mä oon lukenut tällaisen, se oli joku IT-alan, siis tämmöinen tyyliin satoja miljoonia tehnyt tyyppi, just, joka selitti näin, että ihan sama, että missä päin maailmaa sä asut, vaikka jossain slummissa tai ihan kuka vaan, mistä vaan, ei ole mitään väliä, että mikä sun nimi on, minkä värinen sä oot, mikä sun uskonto on, tai ei mitään väliä. Kun sä opetat itsellesi tyyliin Python ohjelmointikielen, ja sä voit opetella sen ilmaiseksi YouTubesta, kyllä, niin kun sä opettelet Pythonin, niin sä pääset heti, sut palkataan heti tyyliin tekemään jotain koodausta. Joo, ja siis sä tarvit läppärin ja nettiyhteyden, ja sä voit tehdä sitä työtä mistä päin tahansa maailmaa. Aina löytyy tyyppejä, ketä ei kiinnosta yhtään, mikä sun nimi on, minkä värinen sä oot, mikä sun uskonto on, tai missä kunhan sä edes vaan asut. Sä pystyt itses työllistämään sun läppärille nettiyhteydellä, kunhan sä oot opetellut sen Pythonin ilmaiseksi YouTubesta. Että kuka tahansa ihminen voi nostaa itsensä vaikka köyhyydestä tällä. Että sä niin kuin heti pääset kiinni sellaisiin liksoihin, mitä niin kuin peruskoodarille voidaan maksaa jossain ihan länsimaissa. Ja ihan sä voit asua missä vaan, siis pienemmän tulon köyhemmässä maassa. Se on mahdollista. Ja ensimmäistä kertaa ihmiskunnan historiassa meillä on tällainen tilaisuus. Kun ihmiset vaan tietäisi. Niin. Tai olisi enemmän silleen, niin kuin, no siinäkin tietysti vaaditaan sitä yrittäjyyttä ja sit se ei yhtään haittaisi, että koulussa opetettaisiin sitä yrittäjyyttä. Joo, se ei haittaisi yhtään, että siellä niinku pikkasen potkittaisiin se valmiiksi silleen, että se ei tule ihan niin kuin no, en tiedä. Mulla on sellainen fiilis, että noi tulee niin myöhässä aina noi kaikki niin kuin opetussuunnitelmat sun muut. Että, just näin. Koska kyllä mun yläasteajolta niin muistuu mieleen, että ATK, siis meillä oli ATK-tunti. Niin samat sanat. Siellä tehtiin kymmensormijärjestelmä ja kirjoitettiin niin kuin hauki ja sitten toinen sivu ahven. Joo. Mutta siis kyllähän se meininki muuten oli jo sit, oltiin jo jossain, että et me just tehtiin jollain, mikä se oli, C-Basic tai joku tämmöinen ohjelmointi, ihan tosi easy ohjelmointi. C tai niin, Basic on eri ja joku, C on joku toinen. Tällainen näin. Niin tehtiin sillä, tiedätkö, jotain sellaisia pieniä niin kuin ohjelman pätkiä, niin että kun ne kävi asentamaan niihin koulun koneisiin, niin kun jengi piti käynnistää Windows, niin se formatoi ne kaikki tyhjäksi. Mutta niinku, se oli jo niinku silloin noin paljon perässä, että siis niin sitähän meille olisi pitänyt opettaa, eikä mitään kymmensormijärjestelmää. Niin. Et niinku niin. Kymmensormijärjestelmän opettaminen kaikille kuulostaa siltä, että sut koulutetaan olemaan tyyli jonkun sihteeri. Mutta just, että sitä koodausta ja yrittämistä ja kaikkea tällaista, näin, niin sitä peruskouluihin. Kyllä. Nyt me ollaan puhuttu hyvä reilu 2,5 tuntia. Niin oho, kova. Me joudutaan säästää loput seuraavaan jaksoon. Joo. Mä oon
Mä mulla olisi ollut nimittäin, mulla olisi ollut tosi hyvä yksi tarina nimenomaan koodaamiseen liittyen, mutta pitäisikö meidän jättää se? Se, joo, se on pakko jättää ensi jaksoon, ellei se ole lyhyt. Onko se lyhyt? No kai se voin. No kerro nopea, niin. Tuossa noin 10 vuotta sitten, niin sanooko Kim.com sulle mitään? Joo, sano. Tapasin kyseisen miehen tuolla Hauska hahmo. Etelä-Ranskassa hän kutsui meidät jahdilleen tosi monen. Mä yritän pitää tämän niin kuin hyvin lyhyenä. Ja sitten mulle, mä niin kuin, näin jälkeenpäin ajateltuna, niin kun sit siinä illallistettiin ja hän oli tehnyt niin kuin suomalaisia perinneruokia ja kaikkea tuollaista noin ja siinä juteltiin, niin mulle jäi niin kuin siinä hetkessä jäi eniten se mieleen, että se oli silloin maailman paras Call of Dutyssa. Ja sitten mä tietenkin niin kuin juttelin koko sen dinnerin ajan siitä Call of Dutysta. Ja sitten silleen sivulauseessa joku kysäsi, että mitäs, et kun oli niin kuin vähän puhetta, että onko sulla ne kaikki niin kuin lakihommat ja tollaset on niin kuin ihan selvillä ja ei ole mitään niin kuin epäselvää niittenkaan. Juu, ei tässä ole, ei ole mitään. Ja lähdettiin sieltä menee ja sitten meni viikko, niin tuli ne, tiedätkö, FBI takavarikoinut kaikkia. Niin kuin. Ai saatana. Niin ehkä niin kuin, hänhän oli hyvä koodaamaan ja niin kuin innovaattori, mutta olisi varmaan pitänyt vielä silleen, miettii vähän enemmän loppuun asti sitä hommaa. Et en tiedä, onko se siitä nimenomaan siitä yrittäjyyden koukeroista kiinni vai mistä, mutta voisin käydä siitä hassustikin. No. Ja ehkä näin niinku retrospektissä olisi kannattanut kysyä jotain vähän relevantimpaa kuin Call of Duty. Niin. Jos tapaatte Kim.com, niin kysykää jotain niistä mega-uploadin, niin kuin mistä se on innovoinut sen, älkää siitä Call of Duty. Joo. Mä oon seurannut sitä varsinkin kuoli tämä, mä en itse asiassa nyt vähän aikaan ole seurannut, mutta aikoinaan seurasin aika tiivistikin tätä, että mitä hänelle tapahtuu ja tälleen. Niin kai se oli siis lopulta monessa tällaisissa isossa oikeuskeississä on aina kysymys siitä, että kenen kaveri sä oot ja kenen varpaille sä oot astunut. Kyllä. Ja ymmärtääkseni hän ei ole voidellut tarpeeksi tiettyjä tyyppejä, kaverannut tarpeeksi mulla tiettyjen tyyppien kanssa ja astunut sitten liian isojen varpaiden päällä, että riippumatta siitä, että rikkoiko hän lakia oikeasti vai ei, niin hänet päätettiin eliminoida. Just näin. Siis uhkana, niin kuin taloudellisten intressien uhkana, vaikka hän ei olisi, käytännössä rikkonut teknisesti jotain lakeja. Kyllä. Tai että sellaisia lakeja, joita jotkut väittää hänen rikkoneen, niin sellaisia lakeja ei edes ollut silloin. Mm. Että hän on ollut kyllä niin pioneeri tässä filesharing jutussa. Ja en kiistä, etteikö jotain väärinkäytöksiä olisi mahdollisesti voinut tapahtua, mutta että onko ne ollut siis teknisesti edes lakien ja minkä maan lakien ja tälleen näin, niin toi vaan näyttää semmoiselta ajojahdilta. Jep. Että, ja siis ihan jos mietitään niin kuin nyt tämän päivän tiedoston jakamista ja tollaista, niin siis kaikkihan palvelut, niin kuin, voihan siellä jakaa kuka vaan mitä vaan, mutta just näin. Ootko nähnyt WeTransferia tai Dropboxia tai WhatsAppia tai Facebook Messengeriä? Toimaria kyllä. FBI-ratsiassa. Ihan samalla lailla sitä kamaa liikkuu kaikissa noissa. Juuri näin. Ja mikä juuri on, näin. Osa on laillista, osa ei ole. Ja mutta joo, se oli aika jännä, aikamoinen noitavaino. Kyllä joo, se vaikuttaa nimenomaan noitavainolta. Ja siis harmillista, että sille kävi silleen, koska siellä oli kova meininki. Mä tykkäsin siitä se jäämästä tahdista, koska jonkun kuvausjutun kävi joskus sille tekemään, mutta se ei enää mahu nyt. Se ei mahu enää, siitä tähän. Siitä sitten seuraavassa jaksossa. Tosiaan siis kiitän, että sulla oli aikaa tulla rupattelee meikäläisen kanssa. Oli kiva nähdä pitkästä aikaa. Kuin myös, joo. Ja toivottavasti päästään jossain vaiheessa tekemään jotain videoprojektia yhdessä. Joo, se olisi hauskaa. Se olisi vuosien tauon jälkeen. Thank you. No, hyvä. Tattista vaan. Ja peace out.